Joo, voidaan varmaan pikkuhiljaa aloitella minuuttia vaille. Niin tosiaan lämpimästi tervetuloa kaikille tähän Kansalaistorin järjestämään yleisötilaisuuteen sote-asioista, että sosiaali- ja terveysasioista ajankohtaisesta keskustelusta. Tämä Kansalaistori on niin järjestäjä taustatahoina kaikki valtuutuspuolueet ja tämän tilaisuuden järjestäneet keskusta, vihreät, kokoomus ja perussuomalaiset yhdessä. Ja tämä on ollut tietenkin tämä sote-asia jo koko viime vuoden hinnalla ja aina ollaan jo aikaisemminkin mietitty tätä, että pidetäänkö ja sitten toisaalta taas ollut tätä eduskunnassa, että miten nämä sote-lainsäädäntövalmistelut etenee, missä aikataulussa, niin mietittiin, että järjestetäänkö tämä retkevaali vai meneekö se syksyyn, mutta sitten on ollut monia luottamushenkilöitä, muun muassa Helena Karjalainen aktiivisia siinä, että haluan varmistaa, että tämmöinen tilaisuus yleisölle järjestetään. Ja Kansalaistorin ideana on just, että kuuluu asiantuntijaluennoitsijoita ja ne tilaisuudet on avoimia myös kuntalaisille ja päätöksentekijöille yhteisesti, että tämmöinen avoin keskustelu tapahtuma syntyisi ja ajatuksia ja neuvonnan jaettaisiin. Ja meillä on tämänkertaisen Kansalaistorin asiantuntijaluennoitsijana on Kuusamon perusturvajohtaja ja sitten myös Pohjois-Pohjanmaan maakunnan sote- ja sosiaali- ja terveyspalveluiden tämän muutoksen valmistelija Markku Kipinä. Hän toimii 50% Kuusamon kaupungin ja 50% tähän sote-uudistuksen valmistelutyössä tuolla Oulussa. Ja Markku on ollut tuolla aikaisemmalla työurallaan sosiaali- ja terveyspalveluiden sote-asioissa niin ympäri Suomea eri tehtävissä ja ollut muun muassa Pohjois-Karjalan Siun sote- ja maakuntavalmistelussa siellä mukana ennen Kuusamon siirtymistä, mutta Markku kertoneen omasta työurastaan niin lyhyesti tässä alussa taustoja enemmältikin, mutta sitten hän pitää tämmöisen kattavan luennon tästä sote-asioista, tästä valmistelutyöstä eri kohdiltaan, niin tässä aluksi ja sitten lopuksi hänen esityksen jälkeen niin avataan kysymyksiä ja kommentteja ja sana on vapaa, niin että kuunnellaan Markun esitys ensin ja sitten lopuksi kysymykset ja kommentit. Täällä on myös meillä pitkä linjan uusimmallisia kuntapolitiikkoja paikalla, jotka on myös ollut sote-asioissa aktiivia, Emo Heiskanen ja Martti Turunen muun muassa, jotka on sitten myös tällä maakunnan valmistelutyössä myös mukana ja Tuula Mustanen esimerkiksi ja muistakin puolueista Tapio Rämsen perussuomalaisista ja Pekka Virtanen ja sitten on keskustalaisia päätöksentekijöitä myös. Mutta ole hyvä Markku, niin tervetuloa puhetta, niin sanotaan. No niin, hyvää iltaa puolesta. Eli tosiaan Markku Kipinä ja mä oon nyt reilu, jotka kukaan sanoo, että olen 8,5 vuotta Kuusamossa ollut. Sosiaali- ja terveyspalvelut yhteen organisaatioon. Ja sitä ennen olen ollut tuolla Pohjois-Savossa. Oikeastaan tämmöisen virkauran niin olen aloittanut Pohjois-Savossa Pielavedellä nimenomaan ikäihmisten palveluissa ja sitten siitä se lähti sitten niin kuin laajenemaan vammaispalveluihin päin ja mielenterveyspalveluihin, lastensuojeluun. Ja sieltä sitten olen siirtynyt Etelä-Pohjanmaalle, missä olin kuntayhtymässä, niin hoito- ja hoivatyöjohtaja, eli vastasin ikäihmisten palvelusta, mutta myöskin terveyskeskusten toiminnasta siellä yhteistoiminta-alueella. Että tämmöisillä evästyksillä on yrittäjäkoulutus myös niin kuin nuoruudesta ja sosiaalialan yrittäjyyden aikana niin olen sitten täydentänyt opinnot tänne sosiaalipuolelle, että sillä tavalla semmoisesta näkökulmasta katselen näitä asioita. Mä aloitan sillä tavalla, että aloitan tätä esitystä, että minä käyn vähän tuosta, kun nyt puhutaan tämmöinen ihmeellinen sana lauseke tuolla seinällä, mikä ei välttämättä tarkoita yhtään mitään teille, mutta avaan sitä, että millä tavalla me näitä alueellisia toimintoja nyt tässä hetkessä
käsitellään. Sieltä sitten vähän sellaista tilannekuvaa, miltä Koillismaan näyttää maakunnan näkökulmasta. Pikkusen voin sitten liipata tuonne niin kuin valtakunnan tasollekin, vilautan vähän maakunnan rahoitustilanteita ja nimenomaan sieltä, miten meidän maakunta siellä näyttäytyy. Ja vielä jos jää aikaa, niin siinä pikkusen tästä hyvinvointia ja terveyttä edistävästä toiminnasta sekä kunnan näkökulmasta että maakunnan näkökulmasta että kolmannen sektorin näkökulmasta, niin yritän väläyttää tuossa semmoista, että saisitte käsitystä silloin, että mistä me puhutaan, kun me semmoisista asioista puhutaan. Mutta lähdetään nyt liikkeelle tästä simuloinnista. Eli nyt niin kuin sanoinkin näin, että jo tässä heti alussa, että oli kauhean vaikea niin kuin lähteä niin kuin aloittamaan. Anteeksi, mutta teidän ääni ei tarvitse kuulua. Kuulisiko se nyt paremmin? No, ei. Osa vielä vähän sen. Kuuluuko nyt paremmin? Nyt tämä mikrofoni on päällä, että tämä... Pitää tuota huutamaan. Kuuluu vähän huomattavalla. Yleensä näet, että se mikrofoni on päällä, mutta kun se ei ole suun kohdalla, kun on sivussa vähän sitä, niin se ei siitä huolimatta kuulu. Niin. No joo. Nyt kuuluu paremmin. No niin, kun mä yritän tässä niin nähdä itsekin tässä, että kun mä pyörittelen. Mulla on niin paljon materiaalia, että nämä meidän jotkut kohdat vähän vauhdikkaammin, että saataisiin vähän enemmän tässä aikaiseksi. Mutta tosiaan niin tavallaan tämmöisten alueellisten tarpeiden näkökulmasta, kun lähdettiin pohtimaan sitä, että miten sitä lähdetään käsittelemään, eli että me vältyttäisiin heti alussa tämmöisestä valtavasta riitelystä tai tämmöisestä alueellisista näkökulmista maakunnan alueella tai siitä, että lähdettäisiin suoraan rakentelemaan niitä rakenteita ja miettimään, että missä on mitäkin yksikkö ja näin. Niin sitten päädyttiin tuolla, kun nyt ennen tämän vuoden toimintaa 2 vuotta Popsterin toimia valmisteli niitä asioita, niin siellä yhdessä, jossakin palveluissa oli tämmöinen mallinnus, että esimerkiksi missä näyttäytyi Koillismaa omana alueenaan. Ja nyt me löydettiin sieltä just tämmöinen 4 alueen malli ja minä sitä tuossa vilautan sitten läpi, mutta kun tarkoitus on se, että meillä on yli 400 kilometriä pitkä alue ja meillä on hyvin erilaisia, alueellisesti näyttäytyy hyvin erilaisena tämä meidän maakunta. Meillä on esimerkiksi täältä käsin etäisyyksiä palveluihin, meillä on niin väestörakenteissa hyvin paljon eroja, meillä on paljon sosioekonomisia eroja ja sairastuvuuteen liittyviä eroja ja tietysti palvelujen saatavuuteen liittyviä eroja. Ja nyt jos vielä niin kuin tässä alussa sanoin, mikä aina pakkaa unohtumaan, että miksi me oikeasti ollaan tällä asialla, niin meidän se lähtökohtainen tilanne on se, että valtakunnallisestikin niin tänä päivänä palvelut eivät toteudu tasapuolisesti kaikissa kunnissa. Eli vähän palvelut riippuu siitä, että minkälaisessa kunnassa sinä asut. Eli tavallaan niin kuin myös aikaan sitä, että meillä olisi yhtäläiset palvelut saatavana asuinkunnasta riippumatta. Ja toisaalta vielä se asia, että asiakas itse pääsisi vaikuttamaan mahdollisimman paljon siihen palveluun, palvelurakenteeseen, mikä tuottaisi hänelle sen parhaan vaikuttavuuden. Että meillä aika paljon rakenteet ja organisaatiot vaikuttaa siihen, millä tavalla palveluja tuotetaan ja missä muodossa. Mutta tuossa just, että me saadaan näitä maakunnan eri alueiden erityispiirteitä esiin, ja me löydetään keinoja, että millä tavalla se resurssointi kohtaa alueen tarpeet parhaiten. Ja toisaalta myöskin se, että me nyt etukäteen pystytään tekemään muutoksia toiminnassa sillä tavalla, että me ohjataan meidän palvelurakenteet tämmöiseen valtakunnallisiin odotuksiin. Ja tässä vielä on
tarkemminkin näitä asioita, mitä niin kuin tuossa on, mutta tuossa niin kuin näkyy sitten nuo alueet. Ja alueellisesti, jos me katsotaan, niin nämä on hyvin erilaisia nämä alueet. Ja tämä aluerakenne oikeastaan, niin kuin, kyllähän tässä niin kuin pohjimmaisena ajatuksena on se, että tämä mukailee nyt kuntarajoja ja me saadaan silloin tietoa kerättyä tilastollisesti kuntakohtaisesti. Niin se helpottaa tätä valmistelutyötä. Ja sitten nämä on kuitenkin asiointi- ja työssäkäyntialueita aika pitkälle nämä neljä aluetta. Tämä ehkä jossakin sairaalapalvelurakenteessa niin kuin, niitä toimintoja niin kuin katsottiin tämmöisen mallinnuksen kautta. Ja tietenkin niin kuin, tässähän sitten tietysti on tuo sairaanhoitopiiri, joka koskettaa sitten kaikki alueiden toimintaa. Että se on sitten vielä erillinen asia. Mutta tässäkin jo nähdään se, että nyt Koillismaalla on vain 5% niin kuin koko alueen asukkaista ja on vain 2 kuntaa ja 2 sote-organisaatiota. Nähdään myös, että meillä on alueen ikääntynein väestö ja nähdään myös, että meillä on niin kuin pienin lapsimäärä suhteessa väestöön tällä alueella. Tässä niin, nyt mä sillä tavalla sanon, että meillähän tämä aluesimulointi on organisoitu sillä tavalla, että meillä on sekä Kuusamon että Taivalkosken työntekijät niin kuin työstävät näitä meidän alueen asukkaiden tarpeita ja ikäisten palvelujen johtaja Satu Kangas toimii siinä puheenjohtajana ja vetäjänä siinä toiminnassa. Tänäänkin on oltu aamupäivä Taivalkoskella pohtimassa näitä alueen tarpeita. Tuossa niin kuin, oikeasti tämmöinen toimeksianto tälle simuloinnille näkyy, niin tuolla oikeastaan nuo 3 viimeistä asiaa on sitten tämmöisiä vielä painopistealueita, eli keinot saada palvelutarpeet ja resurssit kohtaamaan alueella. Ja tuo maakuntavalmiuden vahvistaminen. Ja sitten tämmöisiä keskeisimpiä nostoja, että nyt ne tulisi täältä alueelta itsestään ne nostot, mitä pitää huomioida, mitkä on niitä erityispiirteitä, mitä täytyy erikseen niin kuin painottaa sitten tuossa, kun sitten aikana niitä resurssointeja määritellään, että niin tarpeet ja resurssit kohtaisi mahdollisimman hyvin. Tuossa oikeastaan on lyhyesti tuo lyhyesti tuo esitys nyt. Hyppään sitten siihen tilannekuvaan, niin siis mulla on aikamoinen pitkä diaesitys tuosta tilannekuvasta, mutta nyt niin tämmöistä faktatietoa sitten, että miltä tämä meidän alue sitten näyttää tuolta, kun sitä katsellaan tuolta vähän kauempaa. Nyt tämmöisiä Koillismaan ominaispiirteitä on tällaiset asiat, että sanotte sitten mitä sanotte, mutta että väestö vähenee ja sitten tuo ikärakenteen vanheneminen niin kuin näkyy niin kuin voimakkaammin kuin muilla alueilla. Meillä on pieni väestöpohja ja meillä niin sitten myös tämmöinen taajama asuminen on niin kuin alhaisinta koko maakunnan alueella. Että meillä kuitenkin 40% niin kuin asukkaista asuu taajama-asumisen ulkopuolella. Sitten meillä on alueellisesti täällä niin kuin myös korkean työttömyyden alueita ja sitten meillä on kausityöttömyyttä. Tuosta sairastavuus on suhteellisen korkea tällä alueella. Meillä on sitä kautta nämä ominaispiirteensä tuolla sairastavuuden puolella, mikä sitten tietysti näkyy siinä, että
tietyissä palveluissa niin palvelun käyttö on suurempaa. Toisaalta mä sanon tässä kohtaa, pitää sanoa se, että me monesti perustellaan asioita esimerkiksi sairastavuudella, niin kyllä kuitenkin maakunnan alueella on myös alueita, missä voi sairastavuuskertoimetkin olla paljon suurempia. Ja, no, tietysti nämä sitten, kun katsotaan tämmöisiä, jos puhutaan tämmöisistä tarvevakioidusta kustannuksista, niin silloin siinä huomioidaan niin tuota, sitä ikärakennetta, sairastavuuttakin ja sitten tuota, tämmöistä sosioekonomista tilannetta, työttömyysasteita ja tämmöisiä, niin, tuota, niin se aiheuttaa sen, että meillä on tuota, tämmöinen keskimääräistä korkeampi, niin tuota, sitten se kustannusrakenne. Sitten meillä myöskin yksityistä palvelutuotantoa on tuota vaihtelevasti alueella, tietysti Kuusamossa enemmän kuin Taivalkoskella. Ihan jos mennään semmoisiin vähän syvällisemmin noihin asioihin, niin nyt niin meillä käydään enemmän lääkärillä kuin keskimäärin maakunnassa. Eli no, sehän voi kertoa siitä, että meillä on hyvä lääkäritilanne, että lääkärille pääsee hyvin. Toisaalta se voi myös kertoa siitä, että onko ne kaikki käynnit lääkärikäyntien tarpeessa, eli voisiko joku muukin ammattilainen niitä käyntejä hoitaa. Ja tuota, meillä käytetään enemmän rahaa, sehän me tiedostetaankin, että meillä myöskin niin tuota, Kuusamossa varsinkin, että me myös kaupunki itse ostaa niin kuin, paljon ylimääräistä terveydenhuollon palveluja. Oikeastaan se vähän se huoli minullakin oli silloin, kun mä tänne tulin ja mietin, että tätä kustannusrakenteen näkökulmasta, että Kuusamossa käytetään enemmän julkisia varoja terveyspalveluihin kuin tuota, reilustikin enemmän kuin maakunnan tasolla keskimäärin, mutta nyt tuota, kun ollaan käyty niitä toimintoja läpi, niin kyllä me ollaan nyt siellä aika lähellä sitä maakunnallista keskitasoa. Ja tuo mielenterveys- ja päihdepalvelut, nehän tuli jo tuossa mainittuakin, eli että meillä on täällä perinnöllisiä suhussa kulkevia mielenterveysongelmia aika paljon, mitkä on, niin kuin tuota, vaativat sitten vahvaa resurssointia. Täällä nyt näissä mittareissa käytetään, sanoin jo tässä kohtaa, että näissä käytetään 16 vuoden tietoja, että me ollaan nyt sitä maakuntavalvoutta nimenomaan Kuusamossa jo hyvin paljon niin kuin parannettu, että nämä ei ihan tältä näytä nämä tämän päivän tilanteet, niin tuota, mitä ne tässä hetkessä, mitä nämä täällä tilastoissa näkyy, että me ei ole vielä saatu niin kuin viime vuoden tilinpäätökseen liittyviä tarkennuksia näihin meidän tietoihin ihan tämmöisessä suuremmassa mittakaavassa vasta, mutta ne tarkentuu kaiken aikaa. Lasten, nuorten, perheiden palvelut meillä niin tuota, on vahvasti resurssoitu. Me käytetään huomattavasti enemmän resursseja niin tuota, näihin palveluihin kuin keskimäärin maakunnan alueella. Yritän tuota nopeasti katsoa semmoisia vahvimpia erityispiirteitä. No tuo väestörakenteesta ja puhuttiin ja tuosta ikäihmisten palveluista. No toisaalta tässä kohtaa niin täytyy sanoa, että meillä on tosi vahva, hyvä palvelurakenne ikäihmisten palveluissa, että varmaan näyttäytymme niin hyvin positiivisesti ja maakunnan tasolla näissä asioissa. Sinänsä näissä myöskin on jonkun verran tämmöistä, että kuntien toiminnat on hyvin eri tavalla organisoitu ja ihan tämmöiset niin taloudelliset rakenteet, taloudelliset seurantasysteemit eivät niin pysty tuottamaan semmoisia yhtenäisiä tuloksia, eli ei aina ihan tuo tilasto kerro totuutta näissä asioissa. Semmoisia, niin tuota, mitkä on niin koko maakuntaa koskevia asioita, mitä me joudutaan tuolla valmistelussa niin pohtimaan, niin on se, että meillä on jäykkiä ja raskaita palveluita suosivat ratkaisut täällä rakenteet täällä meidän maakunnassa. Meillä on hyvin paljon laitosvaltaisuutta täällä näin kokonaisuutena.
ja tämmöinen asiakaskohtainen joustavuus on aika vähäistä. Eli tavallaan, että meillä on määritelty palvelu ja otat sen, jos haluat, että sitä ei niin kovin joustavasti asiakaslähtöisesti pystytä muokkaamaan. Tietysti on palveluita, missä pystytäänkin. Tavallaan niin kuin ikäihmisten palvelujen näkökulmassa varsinkin, niin tämä kotona asumisen tukeminen on semmoinen niin kuin valtava tämmöinen painotusalue ihan valtakunnallisestikin. Ja siellä niin kuin sen toiminnan kehittäminen on yksi tämmöinen ihan valtakunnallinen kärkihankekin, missä haetaan uusia tehokkaita ratkaisuja. Toisaalta niin kuin tässä kohtaa ohi tämän paperin, niin sanon tällä tavalla, että kun tässä nyt mietitään näitä aikataulutuksia ja kaikkia investointeja ja palvelurakenteisten muutoksia, että 10 ja 20 vuottakin on aika lyhyt jakso silloin, kun tehdään isoja investointeja, että me puhutaan siitä, että meidän ikäihmisten palvelutarve kasvaa voimakkaasti ja niin tekeekin, ja meillä tarvitaan enemmän palveluita, mutta myöskin se, että meillä niin kuin se, niin kuin sillä tavalla ollaan hyvin toimintakykytietoisia ja yleensä ihmiset niin kuin pitävät huolta itsestään, että sitä kautta niin se ei niin rajuna näy se palvelutarpeen kasvu, kun tämän päivän 75 on kyllä tosi hyvä kuntoista porukkaa, että siellä niin kuin hyvin vähän ollaan vaativien palvelujen piirissä. Että se, yleensä se palvelutarve alkaa runsaammin kasvamaan sitten yli 80-vuotiailla. Mietin tuossa, kun noista investoinnista aina puhutaan, että kun katsoo sitä meidän niin kuin tämän päivänkin rakenteita, että kuinka pitkiä elinkaaria meidän rakenteilla on, niin toisinpäin jo ajattelen, että on uhkanakin se, että jos liikaa investoidaan ja rakennetaan, että sitten kun parinkymmenen vuoden päästä meidän ikäihmisten määrä kääntyy tosi jyrkkään laskuun, että onko meillä sitten käsissä niin kuin valtavat määrät rakenteita, joille ei ole välttämättä käyttöä. Että tämmöinenkin näkökulma täällä asioissa, jos me ajatellaan, että rakennusten käyttöikä voi olla 40 vuotta. Tuolta nopeasti niin kuin käyn läpi täältä ihan tartun Kelan tämmöistä pitkää diaketjua, niin tilastollisesti täällä niin kuin meidän alueen niin kuin väkiluku tässä 10 vuoden aikana niin kuin alenee parilla tuhannella tässä Koillismaan alueella. Ja nyt me kuitenkin haluttaisiin, että se kasvaisi tai että niin tuo väheneminen pysähtyy. Mutta että me pelataan tämmöisen tilastofaktan pohjalta, että nämä on tilastoennusteita. Eli tuolla oikeastaan näkyy semmoinen meidän erityispiirre tuossa, että Koillismaalla, että vaikka se niin kuin, siis että meidän tässä on niin kuin tässä asukasrakenteessa tapahtuu tuo muutos tuolla tavalla, että tuosta vuoden 17 tuonne vuoteen 30, niin meillä nimenomaan tuo ikäihmisten osuus tästä väestöstä kasvaa huomattavasti ja huomattavasti enemmän kuin muualla tämän maakunnan alueella. Ja toisaalta sitten niin kuin työllisten määrä tuolla vähenee huomattavasti enemmän. Myöskin tuolla nähdään myös tuo lasten osuus, että niin alle 18-vuotiaiden osuus, että se on tuolla pienin koko maakunnan alueella. Eli tuossa näkyy tuo taajama-asteet meidän näiltä simulointialueilta. Eli tosiaan meillä on pienin 60% taajama-asumisen astetta. Aina kun ollaan tuolla niin kuin enemmän vahvemmin taajama-asumisessa, niin aina palveluiden organisointi on niin kuin helpompaa ja kustannustehokkaampaa. Tässä näkyy tämmöistä sote-tarvekerrointa. Ja täällä näyttäytyy tuolla Kuusamo Taivalkoski, että ollaan tuommoisen vähän yli 20%, niin meidän tuo tarvekerroin on yli tuommoisen keskitason.
Me nähdään myös siellä, että siellä on kuntia, missä on yli 40%:kin suurempia tarpeita ja on useita kuntia, millä on yli 30% suurempi tarve. Tuossa on minusta näin matkailullisesti niin mielenkiintoinen dia, että miten Kuusamo näyttäytyy tuolla vuonna 2017, niin meillä on lähes yhtä paljon yöpymistä, melkein ollaan Oulun kanssa niin yöpymisten määrässä majoitusliikkeissä niin tasoissa ja näyttäytyy tuolla selkeästi tuo, että ulkomaisten matkailijoiden osuus on huomattavasti suurempi, toisaalta tuo kasvuprosentti on suurempi, että voiko se olla tässä hetken päästä, että niin kuin Kuusamo on niin kuin alueena niin kuin voimakkain tämmöinen matkailupaikka maakunnassa. Sote-kustannuksissa Koillismaa on tuolla nettokustannuksissa niin kuin kalleinta aluetta, mutta nyt mä tässä niin kuin sanoisin, että on tapahtunut jo muutosta, eli suunta on siinä mielessä parempaan päin. Tuossa näkyy tarvevakioidut nettokustannukset, eli siellä keskellä on erikseen toivot Koillismaata, eli näyttäytyy kunnat aika samanlaisilta ja hivenen tuolla sitten keskitason yläpuolella. Vuodeosastohoidon nettokustannukset on meillä korkealla tasolla, sitten suun terveydenhuolto on niin hyvässä tasossa. Täällä näkyy meidän mielenterveysindeksi. Nähdään, että ei olla ollenkaan niin ainoita alueita, missä joudutaan pohtimaan niin tämän sektorin palvelurakennetta vähän tarkemmin ja tekemään nostoja näihin asioihin. Siinä näkyy palveluiden käytöstä. Hyvin eri tavalla organisoidaan palveluja myöskin, että ei, niin ei aina nuo ihan kerrottu tuttavan pilarien koulutus. Erikoissairaanhoito näyttäytyy tuolla käyrällä ja tosiaan niin kuin tuossa jos aikaisemminkin sanoin, niin mehän hyvin paljon erikoissairaanhoitoa niin kuin tuotetaan kaupungin itse ostamana. Tässä näkyy niin lasten ja perheiden palvelujen kustannukset, eli tämä herättää keskustelua, tämä kohta, että jos, niin kun, jos me puhutaan, että meillä ei ole resurssointia tai satsauksia niin kun lasten ja perheiden palveluun, niin tämä tilasto kyllä kertoo ihan muuta. Mutta sitten tämä on tietysti niin kun, melkein tuplasti niin kuin kaikkiin satsataan, että niin, nyt niin kuin, että tässä kohtaa niin kuin, täytyy miettiä, että onko meillä oikeat käytännöt käytössä myöskin. Vammaispalveluissa siellä meillä niin Koivismaa ja Jokilaakso on se alue, missä on enemmän vammaisia. Ikäisten palveluissa meillä on kotona asumisen osuus korkein. Ja sitten me näyttäytytään niin tavallaan tuossa palvelujen peittävyydestä. Eilen puhuttiin omaishoidosta, niin tässä näkyy selkeästi tuo, että meillä on vahvasti niin kuin omaishoito ja tämmöiset kevyemmät palvelut niin kuin
rakennettu. Tässä sitten kun katsotaan tätä kustannusrakennetta, niin tuossa niin kun puhutaan, tuossa on noita muiden palvelujen nettokustannuksia, niin mä niin tämän kerran haluaisin niin kääntää sillä tavalla positiiviseksi, että kun me puhutaan just näistä palvelujen integraatiosta, niin meillähän tuo harmaa pitkä palkki tuolla tai minun tavarilla se siellä näyttää, että se on seinällä harmaa, että se on, niin tämähän sisältää niin hyvin paljon sellaisia toimintoja, mitkä muualla on suoraan terveyspalveluissa. Eli meillä on Porkkatörmällä 2 kuntoutusosastoa, meillä on kotisairaalatoiminta ikäisten palveluissa, eli tämmöiset kuntoutusosastot yleensä tehdään suoraan terveyskeskusten vuodeosastoilla. Kotisairaalatoiminta on suurimmassa osassa kuntia suoraan terveyspalvelujen alaisuudessa. Ja meillä on tuolla kuntouttavaa, siis kuntoutusta paljon ikäihmisten palveluissa, mikä yleensä on maakunnassa, mikä näyttäytyy vielä tuolla terveyspalveluissa. Et sillä tavalla, niin kuin, jos tämän haluaa kääntää positiivisesti, että jossain me ollaan niin onnistu tässä eri ammattiryhmien niin palvelujen integroinnissa, niin tuossa on se meidän onnistumisen kohta. Ja mä toivoisin, että niin tämmöinen käytäntö niin saataisiin vahvasti läpi koko maakunnan. Tuossa niin on oikeastaan niin se, mitä mä tuosta halusin. Nämä on nämä paketit kyllä tämmöisiä, että nämä on ihan niin julkista materiaalia. Ja täällä on sitten niin tässä niin näkyy tässä viimeisessä kuvassa vielä niin näihin kaikkiin palvelurakenteisiin, mitä Boxterin 2 vuoden työtuloksia, missä on kerätty tietoa ja sitä Boxterin valmistelua, että muista liikkeistä suoraan avautuu nuo, että mä en tiedä mitä kautta me saataisiin näitäkin materiaaleja jakeluun. Nyt mä hyppään siihen lyhyesti siihen tähän rahoitusasiaan ja nämä on nyt niin helmikuun lopussa tehtyjä rahoituslaskelmia ja tähän on tullut nyt vielä yksi laskelma sen jälkeenkin, mutta se ei niin oikeastaan se oli Pohjois-Pohjanmaan osalta, siinä ei ollut juurikaan mitään muutosta, niin mä ehkä tästä pystyn näyttämään, en antaa enemmän infoa tämän esityksen kautta. Eli tässä on tämmöinen maakuntien yleiskatteellinen rahoituslaskelma niin vuosina 16 ja 19, eli siellä, siellä näkyy 16 vuoden toteuma, 17 vuoden talousarvio ja sitten suunnitelma 18 ja 19 vuosille. Ja siellä nuo mustat luvut tarkoittaa, että ollaan plussalla ja punaiset tarkoittaa, että ollaan miinuksella. Ja sillä tavalla tämä viesti on tässä, että se raha, mitä me maakunnan alueella käytetään sosiaali- ja terveyspalveluihin, niin se määrä niin kuin on myös se riittävä taso. Se riittää siihen palvelutasoon, mitä niin kuin nyt valtakunnallisesti niin kuin odotetaan sitten toteutua maakunnissa. Mutta nuo luvut, mitkä tuolla näyttäytyy punaisena, niin tarkoittaa, että siellä puuttuu rahaa. Tuo summa on niin kuin per asukas, maakunnan asukas. Eli me nähdään siinä, että just tuossa Pohjois-Pohjanmaan on tuossa keltaisella viivalla, niin jos katsotaan viimeistä riviäkin, niin siinä sen yläpuolella on Keski-Pohjanmaa, alapuolella Kainuu ja Lappi, niin tilanteet näyttää aika erilaisilta. Tuossa näkyy rahoitusta niin sote ja siis koko muu tämä niin kuin tähän maakuntarakenteeseen liittyvä rahoituskuvio. Se ei ehkä
Kyppisikö se tuosta hetkinen? Kaikki esitykset on rakennettu eri tavalla, niin myöhemmin. Tuossa näkyy sitten tuo laskelma sillä tavalla, että siinä on vain sote-rahoitus ja sitten tavallaan niin sote-palveluihin liittyvät asiat, pelastustoimi ja ympäristöterveydenhuolto. Että jos katsotaan sitä rahoitusta, niin se näyttää niin kuin vielä vahvemmalta tuo maakuntatasolla tuo tämän hetken rahoitus, mutta sitten jos sinne niin kuin lisätään sitten ne muut maakunnan tehtävät, niin tai tuossa näkyy se non-sote-rahoitus, mikä ei ole sote-rahoitusta, niin siellä ollaan sitten miinuksella jonkun verran. Tuossa on tavallaan ne systeemit, että millä perusteella sitä rahaa, niin kuin, että millä prosentilla niin kuin, se kertyy, se maakunnalle tuleva rahaa, eli on se asukasperuste, ikärakenne, sitten ne muut tarpeet, eli siellä on sitten ne erityistarpeet ja sosioekonomiset asiat. Sitten on tätä vieraskielisyyttä ja kaksikielisyyttä ja asukastiheyttä ja saaristoasioita ja yhteasioita ja maataloutta ja kasvupalveluita. Nuo prosentit siinä tapahtui siinä niin kuin viimeisimmässä laskelmassa ihan pienesti muutoksia, mutta sillä tosiaan ei ollut niin kuin merkitystä niin meidän maakunnan osalta. Tuossa näkyy sitten sitä niin näitä siirtymävuosia tähän nykyisestä menoperusteisesta siihen uuteen laskennalliseen rahoitukseen, niin siinä tietenkin, että näissä sitten niin huomioidaan niitä muutoskulujakin, niin se näyttäytyy tuo Pohjois-Pohjanmaa sillä tavalla, että tuolla jo sitten 23 vuonna niin kuin ollaan niin kuin plussalla ja siitä se vaan niin kuin vahvistuu se tilanne. Mutta sitten me nähdään taas niin kuin tuossa noita heikkoja maakuntia. Tämä on varmasti yksi asia, mitä siellä nyt pohditaan sitten tuolla Helsingin päässäkin näitä rahoitusmalleja, että kun sen rahan pitää riittää, mikä siellä näin laskentaperusteella pitäisi tulla, että jos on noin isoja käppejä siellä, niin että mitä tapahtuu sitten, jos rahat loppuu. Että niin periaatteessa tietysti lain mukaan, mitä tapahtuisi sitä, että valtio ottaa erityisvalvontaan sellaisen maakunnan, mikä ei pysty toteuttamaan palveluja lain mukaisesti, ja sitten niin se huonoin tilanne sen maakunnan osalta on se, että se sitten liitetään toiseen maakuntaan. Tuossa oli oikeastaan tuo rahoituksen osuus ja aika kului. Sitten minulla on nyt se vielä haluan tuossa näyttää ennen keskustelua, niin sen HYTE-asiaa. Ja katsoin, että mä merkkasin vähän tuota dioja, millä minä niitä näytän, kun oli taas kauhean patteristo. Ja tästä saa tätä. Saanhan mä sen tuolta kokonaiseksi, jota se tulisi tuolla. Eli tuosta, jos katsoo sitä, että tai tavallaan että haluan tällä niin kuin tämmöistä niin kuin ajatusta sanoa, että tuossa näkyy ne kunnan tehtävät ja palvelut, mitkä vaikuttaa tämmöiseen ihmisen kokemaan hyvinvointiin. Ja tässä olisi nyt sitä, mikä on sitten sitä kunnalle jää vähän toimintaa. Ja nyt niin kuin tässä nähdään, että näin tässä nyt keskellä niin kuin istuu tämmöinen kuntalainen, että mistä se hyvinvointi rakentuu. Niin eli siellä on niin kuin vapaa-aika, opiskelu, työ, minä myötä, tunto ja mielen hyvinvointi ja fyysinen terveys, toimiva arki, elintavat, yhteiskunta-arvot ja vaikuttaminen, ihmissuhteet, osallisuus ja elämänmuutokset ja asuminen ja elinympäristö ja taloudellinen toimeentulo. Että nämä niin ajatellaan, että
näiden osuus tämmöisestä arjen hyvinvoinnista on semmoinen 90%, ja sitten sen, niiden varsinaisten sosiaali- ja terveyspalveluiden osuus on se 10%. Eli jos me tästä näkökulmasta ajatellaan, niin se kunnille jäävä hyvinvointi- ja terveyttä edistävä työ niin pitäisi rakentua niin näiden asioiden kautta, että kyllä niin tuota, siellä hyvin merkittävä tehtävä on sitten jäämässä kuntiin ja sitten, että miten se, kuinka hyvin se pystytään sitten kuntastrategiassa niin mieltämään. Tuosta pomppaan pari pykälää, niin tuossa sitten niin on niitä asioita, mitkä myös niin kuuluu sitten maakunnalle ja tavallaan se, että missä on sitä tämmöistä yhdyspintatoimintaa, eli mitä kuntien ja maakuntien pitäisi yhdessä myös tehdä ja yhteisellä strategialla. Että myöskin, myöskin maakunta tekee paljon asioita, mutta tuossa oikeasti niin ajattelisin, että tämmöisessä listassa on melkein tämmöistä niin muistilista, että voi sitten kukaankin pohtia, että mitkä on niitä omalle arjelle tärkeitä asioita ja että niin pohtia sitä, että miten ne omassa asuinkunnassaan on sitten. Miten ne näyttäytyy, mitkä näyttäytyy hyvin ja missä olisi niin kuin parantamisen varaa. Tässä sitten vielä tämä mikä meillä aina tahtoo unohtua, niin on tuo järjestöjen tehtävä ja rooli hyvinvoinnin edistämisessä. Tuossa nyt vaikka näyttäytyy tuommoinen kuva ikäihmisten osalta, että, niin että myöskin se kolmannen sektorin rooli on niin kuin hirveän merkittävä asia. Ja oikeasti, että siellä tehdään paljon työtä, mutta myös sen työn tiedostaminen ja esiintuominen ja tukeminen ja sen niin kuin aktivointi ja mahdollistaminen niin on erittäin tärkeä tehtävä. Mutta tässä niin kuin oikeastaan nyt niin on 40 minuuttia kertonut asiaa ja taivuttanut teidät näillä asioilla. Niin keskustelun paikka. Olepa vaan niin. Joo, jos on kysymyksiä ja kommentteja Markulle, niin olkaa hyvä vaan nyt. Voidaan mennä vaikka, jos on joku siellä niitä kalvojakin, niin jos siitä jäi epäselvää, niin varmaan aika paljon tuli asia lukuja ja numeroita, niin Markku voi avata niitä. Miten sä näet, kun on tullut tämä kuitenkin tässä peruuttuilla, kun on ollut perustuslakivaliokunnassa on nyt ollut keskustelussa nämä lain valmistelut, niin siellä on yksi asia tämä maakuntien rahoitus ja sitten kun on tämä rahoituskatto, niin Koidismaa-osalla oli merkitty, että nämä palvelut aika on siinä maakunnassa, niin meidän maakunnassa on aika korkea hintaisia suhteessa väkilukuun, niin miten katsot, että sitten mahdollisen maakunnan tullessa niin nämä palvelut voitaisiin säilyttää täällä? No nimenomaan mä tässä katson sitä tästä näkökulmasta, että myöskin se, että kuinka hyvin meillä tämä oman alueen tämä simulointi onnistuu, että me pystytään tuomaan esille ne meidän alueen tarpeet ja erityispiirteet ja tekemään sieltä niitä nostoja, mitkä täytyy erityisesti huomioida, että ei, koska nythän kuitenkin se lähtötilanne on se, että maakunnallisesti haetaan paljon yhteisiä kriteereitä ja tavallaan niin kuin yhteisiä käytäntöjä, mutta että se, että täytyy selkeästi pystyä niin kuin huomioimaan sitten tämmöiset alueelliset erot. Ja siitä näkökulmasta niin kuin on ilmiselvä, että niin kuin muillakin perusteella, mitä tuolla näkyy, niin on se, että meidän palvelujen organisointi vaatii pikkusen isomman raapussin kuin jossakin tuossa Oulun läheisyydessä, että ei me pystytä tuottamaan niitä palveluita samalla hinnalla, mitä siellä isoissa taajamissa esimerkiksi. Ja tavallaan, että ne tarpeet niin kuin yleensähän esimerkiksi me ajatellaan, että mitä nuorempi on se väestö näin keskimäärin, niin silloinhan se niin kuin näyttäytyy myös sillä lailla niin kuin sellainen alue kustannustehokkaampana, että pitää niin kuin tämmöinen realismi näkyä siellä. Ja tämä kokonaisrahoitus, kun jos katsotaan sitä, niin en näe yhtään sitä mitään niin kuin ongelmaa, ettei se
ettei siihen ole mahdollisuus, että se toteutuu hyvin. Ja meillä on tämä sama raha käytössä kuitenkin, mikä meillä nytkin on. Että tämä maakunnan rakenne ei vie mitään pois, niin kuin sillä tavalla ajatellen. Helena Karjalainen. Joo, kiitos. Tosiaan olen Karjalaisen Helena, olen kaupunginvaltuutettu. Ja kysyisin semmoista asiaa, että tosiaan Kuusamossahan on vanhuspalveluja kehitetty ja muutettu toimintavammalleja jo ihan vuosien ajan, ajatellenkin jo tätä sotea. Niin, miten voidaan sitten taata, jos ja kun mahdollisesti tänne soteen mennään, niin että meillä säilyy nykyiset vanhuspalvelut. Ja sitten toinen asia, mitä kysyn, on se, että meidän päivystyksen säilyminen 24/7, niin onko sille näkyvissä uhkaa vai säilyykö se edelleen tulevaisuudessakin meillä? Että matkailuhan on varmaan tässäkin aika isossa osassa. No joo, jos aloitat tuosta jälkimmäisestä, niin sanoisin näin, että täällä meidän päivystyksen täällä paikkakunnalla olemisella, niin kuin, että tämä maakunnan rooli ei niin kuin siihen vaikuta. Eli nyt niin on ihan tuolla, niin kuin, tämä on tämmöinen valtakunnallinen päivystysverkoston määrittelyssä, niin Kuusamo ja Ivalo ovat niitä paikkakuntia Suomessa jo näistä pitkistä etäisyyksistä johtuen, että missä niin kuin ministeriö niin kuin takaa ja turvaa, että täytyy olla ympärivuorokautinen perusterveydenhuollon päivystys. Eli se on niin kuin turvattu sieltä ministeriön suunnasta ja sitten niistä ikäihmisten palveluista, niin taas lähden niin siitä, että tämmöiset, niin jos me ajatellaan vaikka jotakin porkkatörmän toimintaa, niin sehän on sitä niin just tämmöistä niin asukkaiden lähellä tapahtuvaa toimintaa, että mitä ei voi siirtää millekään pois, että kaikki tämmöinen että kaikki palvelu tehdään niin lähellä asiakasta, kun se pystytään tekemään, että ikäihmisten palvelu tulee varmaan näyttäytymään, että sieltä ei juurikaan niin sillä tavalla niin muutoksia tule, että korkeintaan niitä toimintatapoja yhtenäistetään ja kriteereitä yhtenäistetään, mutta että se, ne asiakkaiden tarpeet määrittelee sen toiminnan ja en näe siinä niin kuin minkäänlaista niin kuin uhkaa, että meillä on oikeastaan se rakenne on sitä, mitä me näetään koko maakunnan alueelle aika pitkälle. Ja tuosta niin kuin, sillä tavalla, niin kuin, jos ajatellaan, mennään tuonne, niin kuin jo tuossa sanoinkin, että siellähän on tämmöisiä asioita, mitkä tavallaan ajateltaisiin, että ne olisi tuolla terveyspalveluissa, niin toisaalta sitten, että siinä on jo se integraatio onnistunut ja se, että me ei niin sidotakaan mitään toimintoja niin johonkin tiettyyn seiniin, vaan se, että ollaan siellä asiakkaiden tarpeiden äärellä, niin on se positiivinen asia. Ja toisaalta niin Koillismaan näkökulmasta tuo meidän niin terveyskeskus, niin että nythän tietysti me odotellaan, miten ne lait ja valinnanvapaudet määritellään nyt sitten, kun siellä on niitä pieniä asioita vielä auki että niin asia ei etene. Mutta että se, että meillähän on jo ihan niin tämmöinen selkeä niin näkemys siitä, että maakunnan omana toimintana säilyy tuolla meidän terveyskeskuksessa vuodeosasto ja tämä päivystys ja siellä sitten tämä erikoislääkäritoiminta. Ja neuvolatoiminnat ja sinne siirretään sitten tässä sitten jossakin vaiheessa niin kuin pääosa meidän sosiaalityöstäkin saman katon alle, eli mikä vahvistaa sitä niin kuin moniammatillista toimintaa. Ja että se muutos, mikä niin kuin voisi näyttäytyä siinä palvelukuviossa, on tietysti niin kuin hammashuollon osalta sitten kun valinnanvapaus tulee, että niin kuin hammashuollon yksikköhän on sitten, niin kuin, että maakunta itse vastaa alle 18-vuotiaiden hammashuollosta aiemmiskin. Ja sitten se, että kun sote-keskuksia määritellään, niin siinä on kysymys, mä sanoisin, että semmoisesta 10% tuossa kokonaisuudessa, mikä on niin kuin varsin pieni osa, mutta siinä puhutaan sitten lääkärin ja sitten hoitajan vastaanoton organisoinnista ja sitten ohjauksesta sosiaalipalveluun. Sieltä sosiaalipalvelu määräytyy sieltä
sieltä niin kuin maakunnan liikelaitoksen toimintana, mutta siellä pitää olla ohjausta kaikissa niin kuin yksityisissäkin sote-keskuksissa. Että sitten se, että jos niin kuin on, tulee useita niin kuin sote-keskuksia, niin sillä tavalla se tietysti käytännössä tarkoittaa, että se oma sote-keskustoiminta, mikä on maakunnan oma toiminta, niin sen pitää supistua samassa suhteessa kuin asiakkaita valuu ulos, koska ne tavallaan vievät sen rahan mukanaan sitten ne asiakkaat. Eli se käytännössä tarkoittaa kuitenkin sitä, että se työpaikat säilyy paikkakunnalla, mutta sitä työtä vaan tehdään sitten useista pisteistä, jos kerta syntyy niitä yksityisiä sote-palveluita tai kolmannen sektorin sote-keskuksia. Joo, eli perussuomalaisista ihan semmoinen kysymys, että miten sä näet semmoisen asian, että Kuusamossa kun on tietoliikenneverkot aika heilossa kantivissa, niin miten se vaikuttaa tähän kaikennäköiseen sote-kuvioon, että onko se pullonkaan? No, ainakin tietenkin pitäisi niin kuin olla hyvät tietoliikenneyhteydet. Toisaalta mä sanoisin, että se haaste niin kuin soten näkökulmasta on siinä, että me käytetään tuolla niin kuin vastaanottopalveluissa ja tämmöisten ammattilaisten käytössä niin kuin enemmän sitten sitä, että tullaan vaikka videovälitteisesti sieltä asiantuntija tulee sitten potilashoitaja tapaamiseen tai tehdään niin kuin sitten tämmöistä niin kuin etäpalvelua, mutta mä uskoisin näin, että kuitenkin tämmöiset niin kuin asiakkaiden käytössä oleva tekniikka, niin se on niin paljon kevyempää, että se pitäisi niin kuin rakentua. En osaa ihan tarkkaan niin kuin edes sanoa sillä tavalla, että mikä se meidän niin kuin kunnan, niin kuin koko kunnan alueen tilanne on, että kuinka hyvin, minkälainen kattavuus meillä tällä hetkellä on, mutta ne kaikki ne tärkeät palvelut, niin mitkä liittyy tuohon sähköiseen tiedonsiirtoon ja tämmöiseen, niin ne ainakin ne on oltava niin kuin vahvasti kunnossa. Ja en usko, että siinä nyt niin hirveä suuria ongelmia tässä hetkessäkään on. Tuula Mustonen ja sitten Pekka Virtanen. No niin, kiitokset Maisulle seikkaperäisestä esityksestä, mutta sitten kysyisin sinulta, että sattuisiko sinulla olemaan semmoista taulua, että nyt kun meillä on täällä kuntalaisia ja asiakkaita, jotka näitä palveluja tulee käyttämään, niin miten se maailma muuttuu 2020, kun lähdet terveyskeskukseen tai miten sä saat valita, minne sä menet. Jos sinä tarvitset kuntoutusta, niin mistä sinä sitä saat ja missä se hoidetaan, maakunnassa vai sote-keskuksessa. Jos sulla on hammasvaiva, niin minne menee. Varmasti montaakin ihmistä mietityttää se, että minne sitä osaa mennä sitten, kun tulee se päivä. Sellainen lyhyt kertaus vaikka. Ja tästä yritän katsoa, että löytäisinkö mä yhtäkkiä, niin semmoista kuvaa. Saanko vielä lisätä? Joo. Ei näytä mikki päällä, mutta jos sä niin vähäsen piirtäisit sitä kuvaakin, että mitä meillä mahdollisesti täällä Kuusamossa on? Onko meillä maakunnan sote-keskus ja onko meillä peräti muutamia muita ja miten se ihminen niin osaa tässä verkostossa ruveta käyttäytymään? Joo. Mäpä tuossa menen eteenpäin. Täällä voisi tulla sellainen hyvä kuva jossakin kohtaa, kun mulla on niin paljon tätä materiaalia, että no tuossa voisi olla tuommoinen kuva, eli asiakkaan valintatilanteet. Olisiko tässä vähän sitä asiaa, eli silloin
jos valinnanvapaus menee sillä tavalla, miten se tällä hetkellä on määritelty lakiin, niin meillähän ensinnäkin 20 vuoden alusta niin ei vielä valinnanvapaus näy siinä tilanteessa. Eli 20 vuoden alusta silloin maakunnalle siirtyisi tämä kaikkien kuntien sote-palvelut. Ja sitten siellä niin sitten seuraavan vuoden alussa sitten alkaisi niin kuin mahdollistuisi se yksityiset sote-keskukset. Eli silloin puhutaan perusterveydenhuollon lääkärivastaanotosta ja hoitajavastaanotosta ja siitä sosiaalipalvelujen neuvonnasta. Eli maakunnat voi sitten vielä itse sitä vähän niin kuin määritellä, missä laajuudessa niin kuin edellytetään sitten sote-keskuksilta toimijoita, koska kaikkien sitten alueella olevien sote-keskusten täytyy tuottaa just samalla tavalla samat palvelut. Niin nyt siinä kohdassa sitten 20 vuoden alusta se tulee lain mukaan pari kuukautta aikaisemmin, jos hän alkaa valitsemaan, tekemään valinta, että minne haluaa mennä lääkärille tai hoitajan vastaanotolle. Eli siinä tehdään valinta ja sitten sitten se kaikki muu toiminta, niin mitä siihen tarvitaan sen lisäksi sitten, riippuen siitä, sanotaan nyt vaikka röntgeneitä, labrapalveluita, näitä niin päivystyksiä, vuodeosastoja, sitten niitä erikoislääkäripalveluita, niin nehän on sitten siellä, taas täällä meillä löytyy sieltä sitten sitä maakunnan toiminnasta, eli ne täydentää sitten sitä sote-keskuksen toimintaa, oli se sitten se oma toimipiste tai sitten se yksityinen piste. Siitä sitten sitten 22 alustaan tuli sitten se mahdollisuus niin kuin näillä näkymin valita sitten hammashuollon yksikkö. Ja eli se koskettaa sitten yli 18-vuotiaita. Ja kyllähän mä niin ajattelen, että meillä on sekä yksityisiä sote-keskuksia että hammashuollon yksiköitä täällä paikkakunnalla olemassa silloin, koska niitä on jo nytkin meillä on useampia yksityisiä toimijoita tällä alueella. Se, että niin kuin, mikä tuossa ei oikeastaan tuossa kuvassa näin, niin sitten kun puhutaan näistä palveluseteleistä, niin sä vielä katsoin, että tai tuolta tuli tuosta. Kun nythän niin kuin tuolla alarinnassa nyt näkyy tuo asiakassuunnitelma, että silloin kun menee, jos on se tarve palvelulle, niin sitten sitä kävellään sinne sote-keskukseen tai liikelaitokseen sisään ja sieltä niin kuin sitten lähdetään tekemään sille asiakkaalle se asiakassuunnitelma, eli se palvelutarpeen arviointi ja sitä kautta sitten niin tämmöiset siis asiakkaalla on silloin oikeus ottaa, niin kun siellä on valtavan paljon näitä sosiaalipalveluita, mitkä on määritelty sitten, että asiakkaalla on oikeus myös niin kun vaihtoehtoisesti sen maakunnan omalle toiminnalle niin kun pyytää asiakasseteli. Ja silloin, jos hän ottaa sen asiakasseteli, mikä on hänelle niin kun subjektiivinen oikeus, niin silloin hän sitten valitsee niistä palveluntuottajista, mitkä ovat listautuneet sitten maakunnalle palveluntuottajiksi, niin itse valitsee sitten myöskin sen, kuka toteuttaa sillä palvelusetelillä sen tuottajan. Se on ihan sama silloin niin kuin sille asiakkaalle, sillä ei ole niin kuin mitään kustannuseroa, että kenet valitsee. Että se on aina niin kuin tavallaan näille yrittäjille niin samanhintainen. Ne saa aina sen, että maakunnalta sen saman hinnan siitä palvelusta. Ja toisaalta niin kuin sitten, niin kuin jos me ajatellaan, että meillä on tänä päivänä nuo asiakasmaksut tuolla käytössä, niin ne asiakasmaksut on edelleen käytössä niistä tietyistä palveluista, mistä tänä päivänäkin maksetaan asiakasmaksuja, niin kutakuinkin saman tyyliin, mutta niitä ei sitten makseta. Siis maakunta itse laskuttaa aina asiakasmaksut, eli ne asiakasmaksut on maakunnan tulo, että tavallaan se on niin asiakkaan näkökulmasta aina se saman hintaista se palvelu, valitsihan sitten kenet toimijat tahansa. Ja sitten asiakkaan ei ole pakko valita sitä asiakasseteliä, että jos asiakas ei valitse asiakasseteliä, niin silloin se täytyy niin kuin maakunnan tuottaa se palvelu. Jos ei olisi palvelu, maakunta itse organisoisi sitä palvelua, niin silloin maakunnan pitäisi jollakin muilla hankintasopimuksilla niin kuin hankkia se palvelu sille
ihmisille. Oliko tässä sinne päin? No, jos täydentävä kysymys. No niin, yksi täydentävä kysymys vielä se, että mitä sillä asiakassetelillä sitten saapi hankkia. Ja sitten vielä tuo henkilökohtainen budjetti varmasti niin kuin mietityttää ihmisiä, että mitä se mahtaa tarkoittaa, mitä sitä sillä hankitaan. Ja voiko olla näin, että ihminen, joka tarvitsee vaikka tämmöisiä tukipalveluja, kotisairaanhoidon palveluja, tai kotipalvelun palveluja ja sitten vielä tarvitsee terapiaa, niin mihin myönnetään henkilökohtainen budjetti ja mihin myönnetään asiakasseteli ja voiko näitä saada yksi ihminen molempia? No joo, sanoisin näin lähtökohtaisesti, että ei voi. Eli tämä palveluseteli on semmoinen, että se annetaan niin semmoisen yksittäisen palvelun hankkimiseen ja sillä on se yksittäinen hinta ja sille on ne omat tuottajansa. Mutta silloin, jos me puhutaan henkilökohtaisesta budjetista, niin silloin me puhutaan semmoisesta asiasta, että semmoiset paljon palveluita käyttävät asiakkaat, jotka saattaa olla, että he saavat niin monelta eri taholta palveluja, että se koostuu vielä, niin kuin, että se on hyvin sirpaleisesti, että kuitenkin, että on niin kuin runsaasti palveluita, niin semmoisen asiakkaan kohdalla niin kuin sitten voidaan ajatella sitä henkilökohtaista budjettia, eli niille palveluille esimerkiksi sitä, mitä hän niin kuin tässä hetkessä niin kuin käyttäisi, niin niille lasketaan sitten semmoinen eurohinta niille palveluille ja tavallaan sille asiakkaalle niin kuin annettaisiin niin kuin itselleen niin kuin enemmän valtaa, että hän voi sen kuukauden aikana sillä summalla hankkia itselleen niitä palveluita, mitkä tuottaisi hänelle sitä hyvää arkea. Että hän pääsee itse määrittelemään sitä palvelua sitten pidemmälle. Nythän niin kuin, tietenkin siellä laissahan on niin kuin listattu niitä asioita niin että mihin ne voi liittyä. Että siellä laissa on niin tietty määrä palveluita, niin kuin, mihin esimerkiksi seteliä voi käyttää, mutta sitten siellä on pitkä lista semmoinen, että maakunta voi myös niin laajentaa sitä setelikäyttöä, jos haluaa. Että nyt siellä varmaan tulee semmoinen kysymys, että kun pitää turvata, että ne alueen palvelut on saatavana kaikkialla, niin herkemminhän sitä, niin kun, sitä seteliä on siellä käytössä, missä niin kun on paljon vaihtoehtoja, joista valinnanvapautta voi käyttää, tehdä valintoja. Mutta että sitten toisaalta niin kun, voi olla sellaisia alueita, missä ei ole sitten niitä yrittäjiä tuottamassa palveluita, että ei voi siksi käyttää seteliä, kun ei ole toteuttajia, niin silloin se maakunta sitten itse toteaa. Tavallaan se täytyy aina turvata sitten maakunnan se tuottaminen, tuottaminen. Mutta todellisuudessa sen lain mukaan on ne lakisääteiset setelipalvelut, niin aina on sitten sillä asiakkaalla oikeus. Että ei ole niin kuin mitään syytä kieltää, jos laissa on sanottu, että se on sellainen subjektiivinen oikeus käytössä. Pekka Virttänen, ja sitten jos haluatte kysymyksen, niin ihan vain oikeanpuolimmaista nappia painaa siitä mikistä, niin silloin toimii se mikki ja sitä voi siirtää lähemmäksi, että rohkeasti vaan kysymyksiä sitten Pekan jälkeen. No niin, käsittääkseni tämän soten yksi keskeinen tavoite on saada aikaan säästöä. Alun perin puhuttiin 3 miljardin vuotuisesta säästöstä, mikä tietenkään ei tarkoita sitä, että kustannukset pienenisivät 3 miljardia, vaan sitä, että ne nousee 3 miljardia vähemmän kuin ne muuten nousisivat. Ja nyt, jos asiaa järkeilee, niin tuntuisi siltä, että se tullaan repimään ainakin jollain tavalla syrjäseutujen nahasta, eli lähinnä sitä säästöä voi tulla sillä, että tiettyjä palveluja keskitetään. Tällainen keskittäminen tietysti eräissä tapauksissa on järkevää, on vaarallisia ja melko harvinaisia sairauksia, joiden kaikki hoito on syytäkin keskittää Helsinkiin, koska sillä tavalla tämä on paras mahdollinen asiantuntemus. On semmoisia, jotka on syytä keskittää Pohjois-Pohjanmaalla Ouluun, mutta on myös semmoisia, joita
toivottavasti jatkossakin mahdollisimman hyvin saadaan myös Kuusamossa, puhumattakaan sitten vielä pienemmistä pitäjistä ja niiden laitamista. Ja voisiko Markukin vielä sanoa, että mistä se säästö tulee, jos ei tämmöisestä keskittämisestä, joka tässä viimeksi mainitussa tapauksessa, niin muuttaa palvelutason selvästi heikommaksi syrjäseudulla? No, voin sanoa. Ja sanonkin, että minä niin kuin ajattelen näin, että jos me vaikka katsotaan nyt tätä Kuusamonkin tilannetta niin tuonne pari vuotta taaksepäin, niin ei varmasti kukaan ole huomannut ollenkaan, että meillä olisi niin kuin palvelutaso yhtään mennyt alaspäin, vaikka me tehtiin viime vuoden aikana niin kuin kustannustasossa niin kuin semmoinen 4 miljoonan säästö yhteensä. Eli me mentiin viime vuosi lähdettiin tekemään 2,7 miljoonaa pienemmällä budjetilla ja sitten me kuitenkin vielä tehtiin 1,4 miljoonan säästöt viime vuoden taloudessa perusturvan osalta. Me tehdään edelleenkin niin kuin sanotaan tämän maakunnan näkökulmasta niin kuin todella vahvoilla miehityksillä ja mitoituksilla niin meidän työtä ja meillä on vahvat asiantuntijat käytössä ja me ostetaan paljon erikoislääkäritoimintaa. Eli tavallaan se, että kun me myös niin kuin, tavallaan sen asiakasnäkökulman kanssa, että meidän asiakkaat olisivat oikeaan aikaan oikeissa palveluissa, niin me vältetään niitä raskaita, kalliita palveluita. Eli kun me ollaan niin kuin, aina askel edellä ja me opitaan vielä paremmin integroimaan palveluita, niin kuin sosiaalityötä, sosiaalipuolen palveluita ja terveydenhuollon palveluita. Eli me pystytään, pitämään se ihmisen niin kuin arki tämmöisellä niin kuin ennaltaehkäisellä toiminnalla niin kuin koko ajan paremmassa kunnossa, niin silloin sen palvelun käyttö automaattisesti on pienempi. Eli sieltä niin kuin sitä kautta ihan itsestään syntyy se, ainakin se niin kuin tavallaan sen säästön niin kuin puolittuminen, jos näin päin sanon. Mutta että sitten tietysti ollaanhan me sieltä ihan 90-luvun alusta asti niin kuin lähdetty purkamaan niin kuin laitospainotteisuutta niin kuin monissa asioissa. Ja kyllähän me ollaan nähty se, että niin pääosin ollaan onnistuttu sillä tavalla, että meidän asiakkaat ovat tyytyväiset ja mitä lähempänä heidänkin, mitä normaalimpaa heidänkin arki olisi. Eli ei niin kuin, toteuteta sellaista raskasta laitospainotteista hoitoa. Tuossa niin kuin, sitten niin kuin, vielä niin kuin, haluan tuohon lisätä vielä sen, kun puhuit, että on asioita, mitkä pitää keskittää. Onhan meillä niin kuin, myös niin, tämmöisiä asioita, että me joudutaan, niin kuin, mitä pienemmissä kunnissa me ollaan, sitä herkemmin meillä niin kuin, se osaamisen tasokin laskee. Meillä on vaikeampi saada sinne ammattilaisia töihin. Meillä on jotakin semmoisia pieniä erikoisaloja, mistä on valtakunnallisesti vaikka puute osaajista. Ja toisaalta sitten, että meillä on vaikka monista terapeuteista on niin kovaa pulaa tai psykiatreista on kovaa pulaa ja eläköitymisvauhdit on suuria, silloin kun me tarvitaan siksi niin semmoisia leveämpiä harteita, että me saataisiin sen ihmisen, se osaaminen 100% siihen käyttöön, että joskus joku pieni kunta vaikka palkkaisi psykiatri, niin se voi olla, että siellä ei sitä psykiatrin työtä ole 100% työajalle, vaan hän sitten tekee jotain muuta sen muun ajan, että me saadaan se osaaminen paremmin käyttöön ja kohtaamaan se asiakkaan tarpeita. Sitten vielä sanoisin sen, että ei se niin kauhean helpolta kuulosta tuo keskittäminen, miten kuvasit, että meillä myöskin on niin kuin semmoinen asia, niin kuin jos ajatellaan niin kuin meidän OYSin toimintaa, että OYSilla on myös niin kuin vastuu niin kuin koko Pohjois-Suomesta, että sehän on alueena lähes puolet Suomen pinta-alasta. Ja nyt meillä niin kuin pitää myös pohtia tämmöistä asiaa, että mitkä asiat niin kuin pystytään niin kuin Oulussa pitämään vahvoina, että pystytään pitämään osaajat siellä, että saadaan asiantuntijoita toteuttamaan palveluita. Meillä on myös näiden meidän naapurimaakuntien osalta, siellä on sairaalat, niin tavallaan niin kuin
että me tapellaan jo heidän kanssaan niin kuin näistä asiantuntijoista ja osaajista, että onko meillä tarvetta myöskin niin kuin Lapin tai Keski-Pohjanmaan tai Kainuun kanssakin niin kuin jopa keskittää jotakin tiettyjä palveluita niihin sairaaloihin, että meillä riittäisi Pohjois-Suomessa osaajia, että kun se palvelu voi olla sitten vaikka Kajaanissakin, että meillä ehkä riittää niitä osaajia yhden sairaalan verran joillekin tietyille erityisaloille, että siinä on koko ajan se uhka, että jos joka paikassa, että meillä on siksi, meidän yksi ongelma on, että meillä on paljon pieniä maakuntia, jotka myös kamppailevat siitä samasta osaajajoukosta, että se on myös säästöä, että jos me pystytään niin kuin keskitettysti niin kuin käyttämään se osaaminen niin kuin hyödyksi koko alueen tarpeiden näkökulmasta. Niin, se on hieno asia, jos pystytään niin kuin saamaan säästöä sillä, että sairauksia ennaltaehkäistään. Se on tietenkin paras mahdollinen tapa, mutta ei se helppo tapa ole, jotenkin tulee rajat vastaan. Mutta laitoshoidon purkaminen myös, niin se on aika kaksipiippuinen juttu. Eli usein se on hyvä ratkaisu, mutta toisaalta on kyllä tapauksia, että sellaisiakin potilaita yritetään hoitaa muualla, jotka kuuluisivat laitokseen. Siinä on tullut sekä plussaa että miinusta varmasti tällä sektorilla. Niin varmaan on semmoistakin. Ja sitten toisaalta, mutta jos me ajatellaan vaikka, sanoisin, että vaikka jotakin päihde- ja mielenterveysasiakkaita tai meidän vammaisia, niin että kyllähän me halutaan heillekin tarjota mahdollisimman normaalia arkea. Ja kyllä se monesti kuitenkin se että he saisivat elää siellä niin kuin normaalissa ympäristössä, niin se myös niin kuin heidän toimintakykyään pitää paremmin yllä ja he välttyy niin kuin pitkiltä laitosjaksoilta, jos sitten tuodaan se tuki sinne esimerkiksi sinne asumiseen, onko se itsenäistä asumista tai jotakin ryhmäkotimaista asumista, niin että se monesti niin kuin tukee sitä ihmisen arkea niin paljon, että siellä niin kuin selkeästi, jos mä vielä tässä kohdassa näin sanon, että nythän meidän niin kuin tavallaan tämmöisestä vuosittaisesta budjetistakin, niin jos me ajatellaan, niin se melkein, että on ihan tämmöistä tutkittua tietoakin, että meillähän niin kuin melkein niin kuin tällä vuositasolla tämä nyt on vähän kärjistetty, että sanotaanko ihan joka paikassa ihan samalla tavalla meidän, mutta että 10% asiakkaista käyttää 80% meidän budjetissa. Että silloin se, että meillähän myös niin kauheasti tässä halutaan panostaa siihen, että niin on nämä henkilökohtaiset budjetit käytössä, että tavallaan että me yritettäisiin löytää ne palvelujen suurkäyttäjät, mitä meillä on niin tässä hetkessäkin vielä niin vaikeuksia saada, että kun sitä suurkulutusta on vähän joka suuntaan, että kukaan ei koordinoi sitä niin ihmisen palvelukäyttöä, niin tässä on meillä sellainen oivatilaisuus tällä tavalla, että kun me sosiaali- ja terveyspalvelut toimii mahdollisimman integroidusti yhdessä, niin me pystytään sieltä saamaan kiinni, että miksi tuo tyyppi käy 50 kertaa terveyskeskuksessa joka kuukausi. Että se on joku muu se ongelma kuin lääkärin meno. Tai sitten se, että meillä monesti menee ihminen terveyskeskuksen ovesta sisään, niin se hänen palvelutarpeensa on ihan jotakin muuta kuin lääkärin menemistä. Se voi olla ihan joku sosiaalinen asia, että että me niin kuin tavallaan pystyttäisiin se yksi pointti, niin kuin, mitä me, vaikka me kuinka hoidetaan sitä, että pitäisi niin kuin sen asiakkaan näkökulmasta aina nopeasti pystyä ratkoa sitä tilannetta, että meillä turhan herkästi aina lähtee se systeemi tarjoamaan sille asiakkaalle palvelut, että me ei kuunnella eikä pystytä niin kuin menemään se asiakas edellisessä palvelussa, että se on se niin se asiakkaan kohtaaminen jo yksistään, että me niin pystyttäisiin ottamaan koppi sitä asiakkaasta sillä lailla, että se sitä ei ole luukuttaa ja hyppyttää joka suuntaan, niin siellä niin kuin tapahtuu niin kuin todella siis vahvaa vaikuttavuutta. Niin Ilman muuta, jos ylläpidettävää toimintakykyä on vaan, niin sitä pitää ylläpitää, mutta kun lukee esimerkiksi lehtien yleisön osastoja, niin näyttäisi toisinaan olevan niinkin, että kotiutetaan potilaita, joilla sitä ei enää ole. Niin se aivan varmasti tuolla on saatu positiivista aikaa kuin negatiivista, mutta siinäkin tulee kiistatta rajat vastaan sitten. Mm.
Kyllä tulee, ja siksi niin, tuota, meillä oli just eilen, tämä oli Masoderilta, niin jos puhuttiinkin tämmöisestäkin asiasta, että kyllä niin kuin, tavallaan niin kuin, jokaisen pitäisi silloin, kun on vielä terve ja hyvä kuntoinen, niin itsekin niin kuin, pohtia ja miettiä sitä, kuinka pitkä asuminen voi esimerkiksi jatkua omassa kodissaan, tai ja, niin kuin, pohtia itsekin vaihtoehtoja sitten sillä, että jos avuntarve kasvaa, että missä haluaisi sitten, että se hoito tapahtuisi, että tavallaan niin kuin, että varmaan niin kuin, tämmöisiä tilanteita tulee. Ja meillä niin kuin, oikeastaan sanoisin vielä, että varmaan kauhean monet noista, niin kuin, noista lehtijutuistakin, mitä lehdistä luetaan, niin johtuu siitä, että meillä ei tieto kulje. Että meillähän on hyvin usein vaikka sairaalasta kotiutettu ihminen kotiin, ja sitten tuota, sosiaalipuoli ei tiedä, että siellä on vanhus vaikka yksinään kotona, kun ei olla samoissa tietojärjestelmissä. Niin tieto ei kulje, ja terveydenhuollon ihmiset kokee, että heidän pitää pitää salassa potilaan tietoja. Niin, tuota, että nyt kun me päästään yhtenäiseen potilastietojärjestelmään, niin liikkuu se ihminen sitten missä palveluissa tahansa, niin se tieto on aina sen käytettävissä, niin kuka käsittelee se ihmisen asioita. Että se on ehkä yksi merkittävinkin asia, mikä tuo myös kustannussäästöön. Mutta toisaaltahan tuossa niin kuin muutoksessa selkeästi on isoja muutoskustannuksia, mutta niin kuin ajatellaan nämä tietojärjestelmäkuviotkin, niin tuli sotea tai ei, niin sille tarvitsee tehdä jotain, että me ollaan niin kuin nyt vähän retuperänä sen asian kanssa. Että meillähän on tämmöisiäkin tapauksia, että sairaalasta kotiutetaan ihminen kotiin, ja kenellekään ei ole kerrottu, että siellä on muutettu ihmisen lääkitykset tyysti, kun ei ole tullut mistään tietoa. Ja sitten on jatkettu varmoilla lääkehoitoa. Että siellä on aika sellaisia rajuja juttuja, mitkä johtuu tästä toimintaympäristöstä myöskin, jotka tuosta lukkaan. Pari kysymystä, että henkilökuntamitoituksesta. Nehän lakisääteisiä ja ymmärtääkseni joitakin osin Kuusamossa kolmisella plussalla. Onko siinä se riski, että sitten maakunta, jos joutuu säästämään, niin se katsoo, että nämä henkilömitoitukset pitää olla siellä minimissään ja kuinka paljon, millä sektorilla me ollaan plussalla. Ja sitten toinen, niin sitten kun tässä näitä maakuntarajoja, niin jos posiolaiset tai eteläsalalaiset autojärjestelmät, niin haluaa käyttääkin Kuusamon niitä palveluita asiakassetelillä, niin onko siinä riskiä sitten, että maakunta, Lapin maakunta esimerkiksi, se ei alkaisi maksamaankaan pidemmän päälle niitä palveluita, vaan ne haluaa, suosittelee käyttämään Lapin maakunnan puolella olevia palveluita, vai toimiko tämä varmasti aukottomasti, tämä maakuntarajojen ylittävä toiminta. Ja sitten kolmanneksi, niin tämä koronarajasopimus, mikä meillä on Kuusamossa, niin miten se istuu tässä sitten tässä muutoksessa, mikä meillä on se sopimuksen pituus, ja kun se on osin posiolaisella on myös tämä koronaria, niin miten se istuu tässä sote-muutoksessa tällä alueella, että ja se tulevaisuuden, miten näet? No, jos mä lähdin sitä mitoituksesta, niin meillähän on tosiaan niin vahvat mitoitukset, että jos vaikka sanotaan nyt vaikka, että jos meillä ollaan vaikka tehostetun asumispalvelun asuminen, niin laki sanoo, että pitää olla 0,5 mitoitus, eli tavallaan niin puoli työntekijää asukas siellä niin siinä vahvuudessa. Niin, ja se on se kohta, mitä niin aluehallintovirasto valvoo, että se toteutuu. Mutta meillähän on niin meidän sopimuksissa ja meidän omassa toiminnassa, meillä on 0,6 mitoitus, eli meillä on niin korkeampi mitoitus ja voi olla korkeampikin. Mä luulen, että meidän ikäisten kuntoutusosastollakin on ylikin, lähenteleekö 0,7 mitoitus kyllä, eli että todella niin reilusti enemmän. Eli 0,7 on jo semmoinen mitoitus, mitä tuolla sairaaloiden tai sairaaloiden tämmöisillä erikoisosastoilla niin käytetään mitoituksena 0,7, niin että meillä esimerkiksi myös meidän terveyskeskuksen vuodeosastolla on 0,7 mitoituksen vähän ylikin vuodeosastolla, että me ollaan sillä tavalla niin vahvemmilla mitoituksilla kuin tuolla maakunnassa. Meillähän saattaa olla niin kuin
tuolla aina tämä tästä nousi esille, että siellä saattaa olla niin reilusti sen lakisääteisen olevasti viidenkin alle niin mitoituksia niin tuolla jossakin asumispalveluyksiköissä. Kyllähän se avi sitten tiukasti niihin puuttuu ja lähtee niin sitten niin niitä selvittämään. Ja siksi on myös tärkeää, että niistä tehdään ilmoituksia, kun tämmöisiä havaitaan. Sitten sä kysyit siitä maakuntarajasta, niin sehän tässä on niin semmoinen niin tavallaan niin tämä valinnanvapaus on niin tavallaan semmoinen yksi pointti, että miksi niin maakuntarajalla ei ole mitään merkitystä, koska asiakas saa itse valita, missä hän käy. Että maakuntaraja ei ole niin minkäänlainen este niin meidän niin asukkaiden liikkumiselle, että kuka vaan posiolainen saa tulla Kuusamon palveluihin tai Valkoskelle palveluihin, jos hän haluaa mennä. Että niin sitä ei niin pysty niin kunta tai maakunta kieltämään, ja sitten siellä lannaskutukset kulkee sitten sille, minkä alueen asukas on, ja sitten toisaalta eihän me siksi pystytä ohjaamaan esimerkiksi sitten näitä sote-keskustoimintojakaan, että jos se asukas valitsee, niin valitsee. Ja sitten mä toisaalta tuosta maakuntarajasta mä haluaisinkin sillä tavalla sen vähän pehmentääkin sitä ajatusta, että miksi sitä ei niin kovin paljon puhuta. Mutta esimerkiksi tänäänkin on ollut neuvottelussa, missä tuossa talous- ja henkilöstötyöryhmässä puhuttiin esimerkiksi maatalouslomittajien toiminnasta, että kun on Posio, Taivalkoski, Kuusamo organisoi yhdessä maatalouslomituksen, niin nythän ne kaikki maatalouslomittajat on Posion kunnan työntekijöitä, kun Posion kunta on isäntänä toteuttaa sitä toimintaa, niin ei sille nähdä mitään estettä, vaikka se jatkossakin toimii näin. Että sille ei ole mitään syytä, että se pitäisi purkaa pois. Että nyt posiolaiset istuu tuolla meidän neuvottelupöydissä Oulussa ihan samalla tavalla, siellä käsitellään tämmöisiä asioita, niin ihan niin, että tehdään tätä yli maakuntarajan yhteistyötä, mutta että se, että nyt kun että tässä on niin valtavan isosta asiasta kysymys, että jos me mietitään niin kuin meidänkin maakunnan, ollaanko me neljänneksi suurin maakunta valtakunnallisesti. Eli niin meillä on kysymys niin 20 000 työntekijän niin kuin siirtämisestä maakuntaorganisaatioon, ja meillä on niin kuin jo tämmöinen sote-budjetti on semmoinen 1,5 miljardia, eli 1500 miljoonaa, että meillä niin kuin tässä tilanteessa, ja meillä on nämä tietojärjestelmäkuviot, ja jo, että miten tammikuussa 20 pystytään maksamaan henkilöstölle palkat, tai sitten miten laskutus pyörii, niin ne on niin isoja asioita, että me ollaan niin tässä hetkessäkin kauheassa paineessa saada systeemit toimimaan siihen saakka, niin ehkä se sillä tavalla jotenkin se maakuntien välinen yhteistyö ei tässä kohdassa niin näyttäydy niin aktiivisena, mutta meillähän esimerkiksi eteläosassa maakuntaa, niin siellähän on useita kuntia, jotka käyvät Kokkolassa, niin Kokkolan sairaalan palveluja käyttää, että sieltähän valuu ihan samalla tavalla niin sitten maakunnan ulkopuolelle asiakkaita. Ja varmasti niin valinnanvapaus takaa sen, että tulee jatkossakin, koska se on heille lähin, se on siellä meidän eteläosa, se jossakin 30 kilometrin päässä lähimmillään niin sairaala, niin eikä ne ajamaan Ouluun sitten 200 kilometriä, jos me saavat saman palvelun siitä 30 kilometriä päästä. Kyllä tässä se tavallaan, niin mikä tuossa meidän simuloinnissakin, että tämmöinen asia, niin tämä niin työssäkäynti- ja asiointialueet niin määrittelee aika pitkälle sitä, miten ihmiset liikkuu ja mille alueelle ne tekee valintoja. Sitten sulla oli vielä koronasopimuksesta oli kysymys, niin meillähän on se, siis niin tämä meidän kuntalaisille ostettava erikoislääkäripalvelu sopimus, niin sehän on voimassa 22 vuoden kesäkuun loppuun saakka. Ja sillä tavalla me ollaan ehkä osoitettu, että se on niin kuin meille ollut semmoinen niin kuin hyvinkin tärkeä väline saada erikoislääkärit tänne paikkakunnalle. Että jos me oltaisiin kaikki se erikoislääkäritoiminta
niin jouduttu toteuttaa sairaanhoitopiirin kautta, niin ei, silloin se olisi tietysti paljon enemmän reissuja, matkoja Ouluun. Että minusta on niin hirmu tärkeää, että me ollaan pystytty tällä tavalla näyttämään, että tällä etäisyydellä on niin suuri merkitys, että me tarvitaan tämmöistä niin ei-vaativaa erikoissairaanhoitoa täällä lähellä asiakkaita. Me vältytään pitkiltä matkoilta ja tuota, tämmöiset niin pienet toimenpiteetkin, niin kyllä ne voidaan tehdä täällä, että onhan se ikävä päivä sieltään käydä taksilla tuolla istua 3 tuntia suuntaan sen vielä, jos joku toimenpide tehdään, niin tullaan vähän niin kipeänä takaisin sitten toimenpiteestä, että minusta on niin ensisijaisen tärkeää, että me pidetään tiukasti kiinni ja oli se sitten sen sopimuksenkin jälkeen kuka tahansa se toimija, että meidän pitää pystyä niin tarjoamaan tuo palvelu ja me ollaan tuon palvelun kautta niin pystytty myös meidän terveyskeskuksen toimintaa sitäkin osaa, mikä sitten jää maakunnalle niin vahvistamaan niin paljon, että me ollaan saatu niitä käyttäjiä sitten täältä niin kuin, vähän niin naapurimaakuntienkin puolelta ja vähän kauempaakin, että mehän tiedetään, että ne ihmiset valitsee sitten jatkossakin niin kuin, niin tämän niin kuin, tavallaan meille keskitetyn palvelun, että tästä näkökulmasta, jos puhutaan keskittämisestä, niin onhan se hyvä asia, että keskitetään tälle Koillismaallekin niin aika vahvasti tiettyjä palveluita tiettyyn pisteeseen saakka, että se palvelee niin laajemmin tätä aluetta kuin vaan Kuusamo ja Taivakoski. Onko kysymyksiä vielä Markulle, kommentteja? Ole hyvä. Joo, mä oon Kangasen Mattin nimi ja olettaisi olevan tämmöinen rivikuntalainen aika lailla, tosin aika tuore Kuusamossa. Tässä muutama kysymys, kun tietysti on lähinnä kuunnellut. Tämä oli ihan hyviä asioita, tuli täällä ymmärrän kiveen tästä asiasta aikaisemmin ihan vähän. Ja tietysti niin kuin muutkin rivikansalaiset, niin on telkkarista kuunnellut, kun viisaat poliitikot siellä puhuu. Ja lähinnä yksi semmoinen ensimmäinen kysymys on se, että kun siellä on ollut aina sellainen yksi peruste tälle sotelle, että se nopeuttaa muun muassa lääkärin pääsyä, joka on ollut aika yleinen sanonta siellä, niin näin ihmettelen vaan, että mistä ne lisälääkärit syntyy siinä päivänä, kun se sote tulee voimaan, koska niitähän syntyy aika hitaasti lisää niitä lääkäreitä. Ja sitten semmoinen tuli mieleen tuossa, kun kuuntelin, että kun sanottiin, että jos on harvinainen sairaus, niin ne keskitetään sitten vähintäänkin Ouluun tai Helsinkiin. Niin se, että jos perheessä on semmoinen, niin pitäisikö alkaa pakkaamaan matkalaukkoja sitten Kuusamosta poistuneen. Ja kolmas kysymys on semmoinen, kun katsoin tuota taululla olevaa, joka nyt katosi tästä, niin se, että jos sattuu jalka katkeamaan, niin mihinkä mennään palvelutarpeen arviointiin ja tekemään asiakassuunnitelmaa, vai miten se on? No jos jalka katkeaa, niin mennään meidän päivystykseen. Meillähän niin tästä meidän matkailusta johtuen niin on erittäin vahva osaamme kipsauksessa, että niin joskus Oulussakin kehuat, että mekään Kuusamoon, että siellä osataan kipsata. Että sillä tavalla, kun sitä palvelun käyttöä on paljon, niin myös osaaminen on vahvaa. Ja meillä vähän on rukan rinteet, että täällä niin tätä kipsaustaitoa yllä tällä alueella, jos vähän näin kevyemmin sanoo. Mutta että on niin tämmöinenkin syy, että miksi meillä osaaminen pysyy vahvana, kun kipsaustaitoa tarvitaan tällä alueella. Sitten niin harvinainen sairaus, niin tietystihän se on se, että eihän aina kaikki harvinaiset sairaudet tarvitse sitä niin tavallaan siis semmoista jotakin niin vahvaa erityistä niin kuin laitteistoa tai sitten että tämmöistä niin siis semmoista niin vahvaa osaamista, että sitä niin kuin, ei saataisi tänne niin kuin myöskin tänne paikkakunnalle, että nythän kyllähän niin kuin varmasti tulee niin kuin yleistymään semmoinen, että asiantuntijat tulee sitten niin kuin vaikka videovälitteisesti sinne niin kuin sinne potilastapaamiseen ja sitten meillä niin kuin tämmöiset näytteet ja kuvantamiset. Meillähän tänä päivänä, kun meillä on jotenkin se CD-laitteita tuolla, millä tehdään kuvauksia, niin nehän vaan liikkuu lankoja pitkin Helsingissäkin lausunnoilla ja näin, että se tuo tekniikka tuo tavallaan lähelle myös sitä erityisosaamista, että
Että, mutta että siitä näkökulmasta, että jos on joku tosi harvinainen vaikea sairaus, niin se voi olla kyllä, että niinhän meillä on tänä päivänäkin, että meillä tiettyjä asioita hoidetaan vain jossakin vaikka yhdessä yliopistosairaalassa valtakunnallisesti. Mutta sanoisin, että ei varmaan tarvitse paukkuja pakata, että kyllä kannattaa aina selvittää se, että millä tavalla se saadaan se osaaminen sitten siellä potilaan käyttöön. Sitten tuosta lääkärille pääsystä, niin sehän on niin kuin tuossa, just kun me puhutaan tuosta sote-keskuksen valinnasta, niin sehän on monesti se, niin kuin se ensimmäinen asia, se saatavuus, että kuinka pääsee lääkärille. Että sillä tavalla kunnat on hyvin erilaisia, että monesti se suuri kriteeri sille valinnalle on, että voiko mä niin kuin marssia suoraan lääkärin huoneeseen. Että niin tuota, jos vähän niin kuin kärjistetysti sen sanoo, mutta tuota, kyllä meillä on niin kuin omassa toiminnassa niin kuin selkeästi parantamisen varaa siinä asiakkaan kohtaamisessa. Ja tavallaan niin kuin, jos me ajatellaan tänä päivänä, kun me mennään yksityiselle lääkärille, niin siellä aulaemänät ottaa vastaan ja tervehtii ja ohjaa huoneisiin ja hymyilevät ja palvelevat. Että kyllä meillä niin kuin tämmöisessä niin kuin toiminnassa niin kuin on opettelua niin kuin sitten tämän maakunnan oman toiminnan kanssa, että meidän pitää niin kuin palvella sitä asiakasta ja sillä mielellä, että kun asiakas käydään ovesta ulos, niin ajattelee, että olipas hyvä palvelu, että tänne kannattaa tulla vastakin. Että se on ehkä se kulttuurijuttu. Toisaalta meillä on jonkun verran sitten tämä byrokratia niin kuin työstää niin kuin meitä sitä tehokkuutta sillä tavalla pois, että meidän pitää tuottaa kauheasti tällaista byrokraattista asiaa, mikä vie myös sitä työaikaa että, ja resursseja. Mutta niin kuin Kuusamossa, niin meillä on täällä hyvin lääkäreitä, mutta minä olen näin sanon, että olen ollut vastaavan kokoisella alueella, että minulla on saattanut siellä olla hetkintä, että minulla ei ollut kuin 4 lääkäriä siellä, niin kuin, ja minulla on ollut 3 terveyskeskusta hoidettavana. Ja silti on pärjätty, mutta että sillä tavalla, että tiedän, että kun on, niin kuin, on todella pulaa niistä asiantuntijoista, niin että meillä on kuitenkin 15 lääkäriä niin kuin täällä omassa terveyskeskuksessakin ja sitten on vielä yksityislääkäreitä runsaasti käytettävissä. Että sillä tavalla niin kuin me tarvitaan tätä muutosta, että me pystyttäisiin turvaamaan kaikkialle kunnasta riippumatta, että joka paikassa sä pääsisit nopeasti sinne, pääsisit palveluihin ja palvelujen arviointiin. Ja tarpeiden arviointi. Tuliko vastaus kysymykseen? Joo, no kyllä se tuli aika lailla huolehtimista. Tuula halusi tähän kommentoida sitten Marttia. Onko tuon päällä? Ei joku, nyt on jossain. Pallaako jossain? No nyt päällä. Niin, tuosta lääkärille pääsystä, niin todellakin yksi keskeinen tavoite on tämä saatavuuden parantaminen. Ja sitten nyt meidän täytyy muistaa, että on olemassa näitä julkisia ja yksityisiä ja yhteisöjenkin ylläpitämiä sote-keskuksia. Ja hän suorastaan kilpailuvat siitä asiakkaasta. Ja yksi kilpailuvaltti on tämmöinen, kuinka nopeasti pääsee lääkärille. Että nyt ei kilpailla hinnalla, vaan kilpaillaan laadulla, jotta taloon olisi asiakkaita. Sitten tuosta harvinaisista sairauksista ja siitä osaamisesta, niin minä näkisin, että on oikein hyvä, että tietyt, se osaaminen keskitetään niin kuin yhteen paikkaan Suomenkin kokoisessa maassa ja sillä lailla voidaan saavuttaa huippuosaamista. Kyllä varmasti täällä Kuusamossa osataan hoitaa, mutta sitten se tuki ja osaaminen sitten saadaan sieltä osaamiskeskuksista. Että en minäkään näe, että tarvii lähteä muuttumaan pois Kuusamosta. Tervetuloa vaan Kuusamaan, että olen täällä yhtään palvella, että pystytte kuusamalaisena. Martti. Tuula, tulee. Tämä on. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Kuusamossa terveydenhoito on hyvällä tasolla, kun olen seurannut esimerkiksi tuota sairaanhoitopiirin hallinnosta. Siitä, miten meillä menee. Siitä voi antaa tänne ihmisille, jotka vastaavat siitä, niin tämä on tunnustuksen.
Mutta tämän uudistuksen, jota on yritetty tehdä jo toistakymmentä vuotta, tavoitteena on juuri näitä asioita, mitä Marko Kipin on tuossa todennut. Eli pääsee nopeasti hoitoon, saa tässä laatuista hoitoa ja kustannukset pystytään pitämään kurissa, että voidaan tarjota ylipäätänsä palveluita Suomessa myös tuleville sukupolville. Eli tässä ehkä kannattaa nostaa esille se, että Suomen velka tällä hetkellä on toistasataa miljardia euroa. Ja velat on Suomen pyrkinyt aina maksamaan. Ja jos ajatellaan, että korkotaso lähtee jostakin syystä nousemaan, niin velanhoidon kustannukset lähtee kasvamaan ja tuo sitten paineita sitten tänne julkiseen talouteen. Tällähän yritetään, niin kuin Pekka Virtanen tuossa totesi, niin saada tämä 3 miljardin euron kustannuskehityksen alenemaan vuoteen 2029 mennessä. Ja jos sitä ei saada, niin velka kasvaa sitten näillä summalla edelleen. Tämä hallitus, joka tällä hetkellä miettii näitä asioita, tekee esityksiä, niin on laittanut tavoitteeksi selättää 10 miljardin euron kestävyysvajeen. Eli kun hallitus lähti työhön, niin joka vuosi otettiin 10 miljardia lisää velkaa. Nyt ollaan aika tavalla siinä tilanteessa, että ollaan lähes nollan velkakattoa. Näköpiirissä. Ja tässä ihan muutama päivä sitten niin valtiovarainministeriön valtiosihteerin kansliapäällikkö Martti Hetemäki oli tehnyt tällaisen laskelman, että tällä uudistuksella, joka nyt on eduskunnassa käsiteltävänä, on 4 miljardin euron säästöpotentiaali. Eli jos kaikki onnistuu niin kuin on ajateltu, niin voitaisiin säästää silloin vuonna 2029 4 miljardia niistä kustannuksista, mitä muuten sinne kertyisi, kun otetaan huomioon, että väestö ikääntyy ja tätä kautta kustannuksia tulee vastaan. Ja tässä ei ole kovin vielä mainittu tätä, mikä merkitys on tällä tietotekniikka maailmalla, niin sen merkitys tässä uudistuksessa on potentiaalisesti 4 miljardia euroa. Eli sillä pystytään tekemään tämä tarvittava säästö. Mutta jos Markku Kipilä, voit vielä vähän avata tätä, että mitä tämä tarkoittaa nyt sitten niin kuin meitä ihan kuntalaisia, tavallisia kuntalaisia ajattelemaan. No tietysti se tarkoittaa just sitä, että me pystytään silloin, kun meillä on niin kuin isommat organisaatiot, niin me pystytään niin kuin käyttämään tämmöistä niin kuin videon kautta asiantuntijapalveluita, että ei aina tarvitse niin kuin ihmisen siirtyä, vaan se tieto siirtyy. Ja sitten se, että nämä potilastietojärjestelmät saadaan toimiviksi ja tavallaan, että niin ja me sitten kehitetään siis niin kuin tämmöistä niin kuin omahoitosysteemejä, että ihmiset pystyvät niin kuin sitten jo tavallaan ennaltaehkäisevästikin niin kuin selkeämmin lähettämään omasta terveydentilastaan niin kuin viestejä sitten hoitaville tahoille, eli ollaan niin kuin tämmöisessä seurannassa sitä kauttakin. Ja että siellä on niin kuin tosi paljon niin kuin mahdollisuuksia ja koko ajan tekniikka tuo vaan lisää, että siitä näkökulmasta kyllä niin kun se mahdollisuus, että me saadaan se erityisosaaminen sitten lähelle sitä asiakasta, niin sitä kautta se niin kun mahdollistuu, että ei niin kun siinä mielessä, että jos se keskittäminen on sitä, että me saadaan niin kun aikaiseksi tämmöisiä osaamiskeskuksia ja saadaan sellainen niin kun vahva tutkittu tietokäyttöön, tietoon perustuvat käytännöt, niin sitä kautta pystytään sitten sen tietotekniikan kautta niin käyttämään kokeilta hyväksi. Että kyllä nyt tässä tilanteessa, kun meillä niin monesti yksittäiset kunnat ja pienet kunnat ratkoivat, niin onhan se selvä, että resurssit ei riitä niin kuin ne hartiat ei riitä yksinään kantamaan. Niin kuin, sitten vaan tehdään jotain hyvää, mutta sitten se kokonaisuus, ei saada sitä kokonaisuutta toimintaa.
Martti lyhyesti kommentti ja sitten Pekka ja sitten teille siellä ja se on viimeinen sitten ja sitten lopetellaan. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tässä keskustelussa on jäänyt vielä mainitsevat tällainen erittäin merkittävä asia meidän maakunnissa, tämä tulevaisuuden sairaalahanke. Eli sillähän on, kun se rakennetaan tässä lähivuosien aikana, niin sillähän tullaan saavuttamaan kustannussäästöjä ja saadaan parempaa hoitoa ja palvelua, näin ymmärrän. Joo, ehkä vielä niin kuin siihen niin kuin voisin sillä tavalla sanoa, että se on niin kuin se suunnitelma on vielä muuttunut paljon tehokkaammaksi ja paremmaksi nyt tässä ihan viimeisen vuoden aikana. Että siellä niin kuin todella mennään niin kuin suuremmilla harpauksilla eteenpäin ja pienemmällä kustannustasollakin. Että todella ollaan siellä on niin kuin tapahtunut uuden johtajan niin uusia vahvoja ratkaisuja. Niin puheenjohtaja, kun minä heitin täällä esiin tämän ajatuksen vaarallisten harvinaisten sairauksien keskittämistä Helsinkiin, niin se ehkä synnytti siitä täällä kysymyksiä ja puheenvuoroja, niin minä voisin vähän täydentää vielä. Eli ketään ei ole... Eikö kuulu? Aivan jos tarvitaan. Yleensä mun ääneni riittää, mutta jos ette pitää. Niin, niistä harvinaisten vaarallisten sairauksien keskittämistä Helsinkiin, se, että ketään ei pidä pakottaa tuohon pakkaamaan kapsekkinsa, mutta on tapauksia, joissa se on parempi vaihtoehto. Eli ajatellaanko vaikka sellaista tilannetta, että perheen lapsella on joku vaikea aivokasvua, ja on siinä ja siinä jääkö henkiin vai ei. Sen hoito voi vaatia laitteistoa, joka löytyy vain Helsingistä ja sitten myös semmoista kirurgista kapean sektorin huippuosaamista, jota Suomessa ei pystytä hajauttamaan useampaan pisteeseen. Silloin pitää se lapsen henki asettaa perheen mukavuuden edelle. Tästä lienee kysyä samaa mieltä vai kuinka. Joo, tämmöisiä tapauksia. Minusta tässä suhteessa on ehkä vähän riennetty väärällä sektorilla edelle, sillä nykyään sanotaan, että ei saa oikeastaan synnyttää missään paikassa, missä on vähemmän kuin 1000 synnyttäjää vuodessa. Mä sanoisin kuitenkin, että tämän keskittämisen todellisin syy on rahaa, eikä se, että ammattitaito laskisi niin jyrkästi, jos niitä on alle 1000. Mä en usko, että olisi mikään hirveä riskitekijä, vaikka Kuusamossakin synnytettäisiin edelleen. Kalliimpaa se kyllä olisi, mutta tuskin vaarallista. Vastapainonahan on toisaalta se, että tietty pieni osuus lapsia syntyy ambulansseihin, jopa muihinkin autoihin, joka tuskin on kovinkaan hauskaa. Tähän ei varmaan tarvitse kommenttia, mutta ole hyvä ja tietä. Niin ja maassa yksityinen koti. Ei ne tule. Eikö tuossa ole niin kuin tuossa Pekka? No niin, olen Mia Vass, yksityinen kotipalveluyrittäjä. Minulla olisi 3 kysymystä. Eli ensimmäinen on semmoinen, että kun on kotipalveluasiakas, joka on tähän mennessä saanut apua hyvässä yhteistyössä sekä kunnalta että yksityiseltä, että esimerkiksi yksityinen kotipalvelu käy päivänä ja kaupungin yöpartio yöllä ja kaupungin kotisairaala auttaa sitten tarvittaessa, niin voiko jatkossa henkilökohtaisen budjetin kautta kotipalveluasiakas valita palveluita sekä maakunnalta että yksityiseltä, vai pitääkö sen valita jompikumpi? Ja sitten toinen kysymys, jos asiakas tai meistä jokainen kuntalainen valitsee jonkun paikan, missä mikä on kauempana, niin miten kuka korvaa näitä matkakuluja, että onko se niitä henkilökohtaisesta budjetista vai maksammeko jokainen itse? Ja sitten 3. kysymys, että jos esimerkiksi minä valitsin sote-keskuksen maakunnan oman ja käyttäisin lisäksi yksityisiä lääkäripalveluita omalla kustannuksella, niin onko ne enää, saako niistä enää Kela-korvasta, loppuuko niitä Kela-korvaukset kokonaan? Tärkeitä kysymyksiä. No joo, tärkeitä kysymyksiä. Sanoisin tuosta, että nythän niin kuin, kun on kysymys niin kuin setelistä ja siitä henkilökohtaisesta budjetista, niin
se mikä siihen määritellään, niin senhän aina tuottaa yksityinen sektori, yksityinen toimija tai siis kolmannen sektorin toimija. Eli sitä palvelua ei tuota sitten maakunta itse. Mutta se, että voihan sillä ihmisellä olla sellaisia palveluja, mitä ei määritellä siihen henkilökohtaiseen budjettiin, mikä sitten toteutuu maakunnan kautta. Että niin kuin näin, mutta että tavallaan, että aina se seteli ja budjettiasia niin toteutuu silloin niin kuin tavallaan sieltä, että asiakas valitsee sille sen toimijan. Eli silloin, jos niin kuin ei halua käyttää seteliä näissä niin, ja hepua, niin silloin sitten maakunta toteuttaa sen sitten tarvitsemallaan tavalla. Voihan silloinkin se olla yksityinen toimija, jos esimerkiksi maakunta ei itse pysty vastaamaan siitä tai että ei ole riittävästi resursseja, niin voi myöskin ne hankkia sitten erillisillä hankintasopimuksilla. Sitten niin jos palvelu on kauempana, niin se on siis vähän niin kuin monimutkaisempi asia, mutta että jos sanotaan vaikka, että jos käyttää valinnanvapautta ja valitsee, niin jos sä valitset niin kuin sen vaikka sote-keskuksen ja sitten kaukaa, niin kyllä sä itse vastaat siitä matkasta. Eli jos sä saisit niin kuin siihen matkakustannuksen korvauksen, niin se maksettaisiin vain siihen lähimpään yksikköön. Ja eli se myöskin niin kuin silloin itse otetaan vastuun. Mehän, niin jos vaikka nyt heitän vähän niin kärjistetysti, että vaikka mä valitsisin Helsingistä sote-keskuksen, niin en minä saisi valtionrahalla matkustella Helsinkiin sote-keskukseen, vaan sinun pitäisi niin itse kustantaa se matkustelu sitten siinä välillä. Että tavallaanhan se niin kuin on sen niin kuin saatavuuden näkökulmastahan sitä ajatellaan, että se ihmisellä on se, niin se lähin saatavilla oleva palvelu siellä niin aina semmoisena niin lähtökriteerinä. Ja sitten noista Kelan korvauksista, niin sillä tavalla, että myöskin niin parasta aikaa niin käsitellään sitä Kelan toimintaa, että sitä myös niin pistetään uusiksi. Että siellähän niin sinnehän liittyy justiinsa niin nämä ambulanssikuljetukset ja taksimatkat ja lääkekorvaukset ja sitten terapia-asiat, että siellä niin nyt parasta aikaa niin käydään sitä niin tiukkaakin keskustelua siitä, että missä vaiheessa mitkäkin asiat purkautuu maakunnan kustannuksiksi. Ne niin varmaan siellä niin jo ajatellaan, että ehkä joku ambulanssikuljetukset ja niihin liittyvät niin Kela-korvaukset, että ne siirtyisi niin mahdollisimman nopeastikin niin maakunnan kustannuksiksi. Siinä on kuitenkin kysymys niin ehkä parista kolmesta sadasta miljoonasta, mutta esimerkiksi joku lääkekorvaukset, niin se on 1,5 miljardin juttu, se on varmaan lähes 600 000, että sitä varmaan pohditaan monta vuottakin, että millä tavalla se menee. Samoin kuin, niin kuin sitten jos käydään niin yksityisillä hammaslääkäreillä ja lääkärivastaanotoilla niin niihin liittyviä Kela-korvaukset, niin näillä näkymin näyttäisi, että niihin se Kela-korvauksen osuus ehkä niin sitten myöskin niihin kuntoutusasioihin, että olisiko, että niin kuin, mä luulin sitä korkeintaan vuoteen 2022 on se Kela-korvaus käytössä, mutta että niitä sillä lailla porrastetusti viedä, että niissä on niin isoista asioista ja muutoksista kysymys, mutta että ohjelman ajatus oli, että ne niin 2-3 vuodessa niin purettaisiin Kelalta sitten maakunnille ne toiminnot, mutta Kelalle jää sitten oma roolia kyllä myöskin sitten tietyissä hallituksissa. Ole hyvä vaan lisäkysymyksiä. Eli tarkoittaako tämä käytännössä sitä, että minä pienenä yrittäjänä, joka teen 2 vuorotyötä 7 päivää viikossa, enkä voi tai enää yöllä käydä, niin en pysty sitten enää toimimaan. En voi tarjota yökäyntiä tai sairaanhoitajan palvelua. No, se niin kuin tietysti... Sitä lyödäänkö kriteerit niin koviksi, että sen pitää niin kuin yhden toimijan pystyä tuottamaan kaikki. Että asiakas ei voi ottaa niin kuin eri
tuottajilta? Joo, voi ottaa. Voi, että se mikä sinne määritellään siinä niin kuin asiakassuunnittelussa, niin se voi se asiakas itse päättää, mitä se ottaa. Se saa sitä palotella ja ottaa sen, niin kuin, siellä on vaan se, tavallaan sille kuukauden toiminnalle on tämmöinen niin kuin eurokatto, että minkä rajoissa se pitää tehdä, että se asiakas saa sen itse valita, mutta ne on ne toimijat, jotka tuottaa sen palvelun, niin niitä täytyy olla niitä sitten maakunnan hyväksymiä palveluntuottajia, että ne täyttää ne edellytykset, mitä maakunta edellyttää niin semmoiselta palveluntuottajalta. Mutta hän ei voi ottaa listiin niin kuin sekä maakunnalta että yksityiseltä niin kuin tähän mennessä on. No sitten niin kuin mä niin kuin ajattelisin näin, että silloin sitä, se ei kuulu silloin se maakunnan tuottama asia siihen henkilökohtaisen budjettiin, koska sitä ei sinne lasketa, eli se on silloin sieltä pois. Että siihen budjettiin vaan määritellään ne asiat, mitä hankitaan sitten sieltä valinnanvapauden kautta sieltä yksityiseltä tai kolmannen sektorin toimijoilta. Tuliko selvyyttä vai jääkö vielä joku mietittämään? Tietysti niin mä vielä niin sillä tavalla sanon, että siellähän niin kuin nyt jos sitä näköistä lakia siellä käsitellään, niin nimenomaan tähän valinnanvapauteen ja sitten siihen niin rahoitusasioihin ja sitten näihin tämmöisten niin siirtymävaiheisiin, että niistä varmaan siellä nyt käydään sitä keskustelua että löydetäänkö siellä se yhteisymmärrys, että siellä voi jonkun verran tulla siihen tavallaan siihen nykyiseen lakiin, mikä on meillä käsissä, niin sinne niin kuin muutoksia ja tarkennuksia. Ja ne voi olla sellaisia hyvin pieniäkin sellaisia, että puuttuu sellainen niin kuin pienekin asia, että mikä ei ole varmaa ennen kuin se laki sitten niin on käsissä. Ole hyvä. Ymmärränkö näin, että kriteerit lyödään niin koviksi, että tarkoitus on, että isot sitten no en ajattele niin siitä näkökulmasta, koska kyllähän siellä niin kuitenkin niin tavallaan tässä niin rahoituskuviossakin on niin lähetetään siellä mikä on se taustalla käyty keskustelu, joka on puhuttu siitä, että pitäisikö se olla se niin kuin, tavallaan se maakunnan itsensä tai niin kuntien itsensä tuottama hinta siellä se, niin se hinnoitteluperuste, mutta kun se ei se voi se olla, kun se niin kuin, tavallaan se tavallaan se niin kuin sen julkisella rahalla tuotettu palvelu se lasketaan ihan eri tavalla ja siihen liittyy niin kuin erilaiset kustannusrakenteet, mutta mä nimenomaan ajattelen sitä, että siellä niin hepuyrittäjinä ja sitten näissä seteliyrittäjinä voi olla ihan samalla tavalla pieniä yrittäjiäkin kuin isoja yrittäjiä, että ne on niin aika pitkälle semmoisella samalla viivalla, että eihän siellä, kun maakunta määrittelee sen hinnoittelun, niin se ei ole mikään kilpailun tulos, vaan sillä haetaan se realistinen mahdollisuus niin toteuttaa se palvelu niin ja saada se riittävä määrä sitä palveluista aikaiseksi. Tuula Mustonen ja Helena Karjalainen, sitten lopetetaan. No niin, en malta ole tuohon kommentoimatta, että ensinnäkin pienille yrittäjille, niin minä sanoisin, että tuo asiakasseteli ja tämä henkilökohtainen budjetti ovat juuri se juttu, jolle meidän kannattaa liputtaa. Ja minä kyllä uskon, että niin pienet kuin suuret yrittäjät voivat toimia markkinoilla ja nimenomaan tuo asiakasseteli on se, että se asiakas saa valita, että ottaako hän sen pienen, tutun, lähipalveluja tuottavan kriteerit täyttävän yrittäjän, niin kuin esimerkiksi tuo Mia Mars, vaan ottaako hän sitten isomman yrityksen, mutta yhtä lailla, että se on tasa-arvoisempi systeemi nyt tulee olemaan tämä, että ei kilpailutuksen kautta, vaan pienet isot ilmoittautuvat sinne palveluntuottajan rekisteriin ja asiakas valitsee. Minusta tässä nyt ei kyllä vaate niin kuin yhtään ajatella, että minä lyön kittaat tiskiin ja hampaat nauraa, vaan nyt jos koskaan, niin kannattaa olla mukana tuossa tuottamassa niitä palveluja, myös pienten yrittäjien. Ja sitten se, että nyt kun tuo asiakassuunnitelma tehdään, niin kuin Marttu tuossa tätä asiaa selitti, niin minun mielestä se siellä asiakassuunnitelmaa tehdessä niin määritellään sitten, siinä on joku palvelun ohjaajakin,
niin siinä tilanteessa niin kun tehdään niitä valintoja, että mitä ostetaan, tai mitä, ei nyt ihan noin niin valintoja tehdä, vaan sen tarpeen, palvelun tarpeen mukaisesti, niin sitten valitaan niitä erilaisia palveluja, ja silloin niitä voi valita niin kun yksityisiltä, mutta eihän se pois sulje sitä, että eikö niin kun osa palveluista tule vielä maakunnallekin. Et ei minun nähdäkseni ole missä vaiheessa sanottu, että se on on tai on. Niin mä niin kuin siihen niin kuin vielä näkisin semmoiseen niin kuin asian, että jos me niin kuin tavallaan myöskin, että kun meillä on niin kuin maakunnalle tulee se tietty rahasumma ja siellä on kuitenkin semmoinen tiukka talouden seuranta, niin se ei kyllä salli semmoista niin kuin oman toiminnan huolimatonta toimintaa, että ennemminkin se voi näyttäytyä sillä, että sieltä purkaantuu sitä omaa toimintaa nimenomaan sinne niin kuin setelitoiminnoiksi, koska asiakkaatkin kokevat, että he saavat vaikuttavampaa palvelua sitä kautta, että se antaa sen mahdollisuuden, että siellä on todella, että siellä sitten niin kuin kilpaillaan asiakkaista hyvällä palvelulla ja hyvillä palvelujen sisällöllä. Helena Karjalainen. Joo, kiitos. Niin kuin tässäkin tuli esille, niin aikamoinen sekamerska ja sekalainen viidakko tämä on, niin kyllä minua ihan huolestunut niin käytännön tasolla esimerkiksi ikäihmisistä, miten he niin ymmärtää, että mistä asioista tässä on niin kyse ja mitä asioita heidän kohdalla niin tulee päätettäväksi ja mitä palveluja he ottaa, että miten nämä asiat tuovat niin ymmärrettävästi niin heille sitten, jos ja kun tämä tulee. Niin että he ymmärtää, mitä asioita ne koskee heidän kohdalla ja mitä se tarkoittaa heidän tulevaisuuden kannalta. Että nytkin tässä tuli aika monta asiaa, että ei tiedetä, eikä niin miten ne ikäihmiset sitten, jos ei heille ymmärrettävästi selvitetä näitä asioita. Nimenomaan täytyy ymmärrettävästi selvittää, mutta kyllähän me tässä hetkessäkin tiedetään, että ei kaikki ikäihmiset tule kuulluksi, joku muu päättää heidän puolestaan, että mä haluan nähdä tämän asian niin ennemminkin sillä, että tulevaisuudessa niin ikäihmiset pääsevät enemmän itse valitsemaan ja heitä kuullaan enemmän, että, tai sitten tuolla eilen tai jopa mainitaan, että kun me puhutaan paljon lastensuojelusta, niin minä aina välissä on ollut niin kuin sitä mieltä, että pitäisi olla vanhustenkin suojelua, että niin kyllä vanhuksia käytetään myös paljon hyväksi näissä tilanteissa. Mutta se, että tämä niin kuin, nimenomaan, niin kuin, että siinä mielessä sä puhut ihan oikeasta asiasta, että tämmöinen palveluohjaus, niin kuin se nousee uuteen arvoonsa, että siellä täytyy olla niin kuin hyvin vahvaa, se täytyy olla avointa ja selkeitä niin kuin tiedottamista. Ja siellä niin että siellä sillä tavalla niin kuin, se on niin semmoisessa ratkaisevassa roolissa ja kyllä se niin kuin koko ajan niin kuin hyvin vahvasti tuossa niin kuin näyttäytyykin, että sitä pitää painottaa, koska sen asiakasohjauksen täytyy niin kuin, sillä täytyy olla aina ymmärrys siitä kokonaisuudesta, ei riitä vain, että sinä osaat joku tietyn asian, vaan sitä pitää sitä niin kuin, tavallaan se aina niin kuin, että asiakkaalla olisi vielä semmoinen, varsinkin semmoisella ihmisellä, joka tarvitsee apua, että sillä on silloin semmoinen niin kuin hänen etunsa valvoja myös siinä palveluohjauksessa, että se, joka seuraa ja valvoo, että se kokonaisuus varmasti toteutuu sen suunnitellusti, että se tuottaa sen lasten. Että se on semmoinen vähän uudenlainen tilanne, mutta sehän on enemmän just se palveluohjaus lähtee sieltä niin kuin sosiaalipuolen palveluista. Kiitoksia Markku Kivinälle ja kiitos kaikille osallistujille ja kysyjille. Tässä tilanteessa on vielä infoon, että Jouko Niikkonen on hienosti videoinut tämän keskustelun ja se tulee YouTubeen tuonne ja jaetaan somessa esimerkiksi Pohjois-Pohjan ja Kuusamon näillä somepalstoilla, jos joku haluaa tarkentaa, että mitä siellä sanottiin ja sitten, tai sitten jos tiedät, että joku henkilö olisi kiinnostunut, niin voi vinkata, että sieltä löytyy. Ja toivottavasti tämä tilaisuus pienet osalta lisäisi sitä infon jakamista tästä monivyyhtisestä asiasta, joka on kuitenkin kaikille tärkeä. Kansalaistori tältä erää keväältä varmaan oli viimeinen ja tässä puolueiden puheenjohtajat palaveraa asiasta, että missä muodossa tämä kansalaistoria sitten jatketaan syksyllä. Että siihen asti näkemisiin ja hyvää kesän alkua kaikille. Kiitoksia.